kutkuttava. Sarjataulukossa Honka tosiaan on johtajana, HJK toisena. Hongalla 46 pistettä, HJK 42. Tosiaan HJK on pelannut yhden ottelun vähemmän. VPS kolmantena, Jaro neljäntenä. Pohjalla JJK 19 pistettä ja Inter 25. Saa nähdä, nouseeko JJK vielä peränpitäjä paikalta. Kierros 24 näyttää seuraavalta. Tänään kolme ottelua. HJK Honka, Mypa, Inter, TPS, VPS. Ja sitten keskiviikkona 21.8. Lahti Rops, Jaro Kups ja IFK Mariehamn JJK. Suomen kappia pelattiin eilen. Kupsi ja Ropsi varmistivat Suomen kappin finaalipaikan, joka tietenkin heille erittäin suuri asia. Lähdetään seuraavaksi kuuntelemaan vierasjoukkueen Hongan päävalmentaja Mika Lehkosuon ajatuksia ennen tätä ottelua. Hongalla hyvä vaihe liigassa menossa, viidestä viimeisestä 4 voittoa. Onko tänään kaikki valmiina HJK:n kohtaamiseen? Joo, kyllä me ollaan mun mielestä onnistuttu tässä viikolla niillä niinku annetuilla resursseilla tai ajalla, mitä on ollut käytössä, koska meillä niinku vastustajallakin on ollut monta miestä poissa viikon niinku vahvuudesta ja itsekin olin muutaman treenin poissa, mutta ne aika, mitä oli käytettävissä, niin mun mielestä me ollaan onnistuttu, me ollaan hyvällä niinku vireystilalla ainakin ennen peliä, semmoinen fiilis tuolla kopissa ja ehdittiin kuitenkin käydä tärkeimmät asiat HJK:sta läpi, meidän pelaamista läpi ja kaikkiaan mä oon luottavaisin mielin. Teidän nuoret näytti Walesille kaapin paikan ja haki sieltä hienon voito. Okei, se antoi myös rasitusta näille jätkille. Minkälainen tilanne teillä on? Esimerkiksi Väyrysellä on aika paljon pelejä nyt alla. Joo, niin kauan kuin pelien välissä on se 3 päivää pelien välissä, niin silloin ehditään palautua. 2 päivää niin ei ehditä palautua. Se on semmoinen nyrkkisääntö ja nyt on 3 päivää. Kyllä me ehditään palautua. Sitten on ehkä eri asia Väyrynen, joka ei ole vielä missään nimessä fyysisesti siinä kunnossa, missä pitäisi olla, koska hän oli puoli vuotta pois ja kestää ehkä puoli vuotta, että hän pääsee hyvään kuntoon tai semmoiseen parhaimpaan kuntoonsa. Mutta niin kuin sanottu, Väyrynen on tehnyt tässä kauden aikana aika hyvin maaleja ja pelannutkin välillä hyvin. Se osoittaa ehkä hänen niinku potentiaaliaan ja myös tasoon tällä hetkellä, että hän pystyy myös niinku vajaa kuntoisena niin olemaan äärettömän niinku vaarallinen tuo kentällä. Tänään tosiaan vastasi HJK, kuulemma täysi tupa odottaa tuolla. Pelaako Honka tänään ihan nömme kaljuun ja hakee hyvän tuloksen vai miten Honka lähtee? Upeeta, jos toi täys yleisö tai katsomo pitää paikassa, tekisi mieli itsekin hyppää kehikyä. Nämä on niinku herkkupelejä, että loistava homma. Kyllä me tietysti tiedostetaan tilanne, että niin kuin tasatulos on meille hyvä tulos. Eihän siitä pääse yli eikä ympäri, mutta kyllä me silti niin kuin halutaan hyökätä. Muistaakseni Nömbe Kaljulla oli muutama erittäin hyvä paikka, ehkä pelin parhaat paikat täällä. Jos me saadaan myöskin pelin muutamat parhaat paikat täällä ja pystytään tiiviseen puolustamiseen, niin siinä mielessä voit verrata vaikka meitä Nömbe Kaljulla, ei hätä. Paitsi että me tehdään se yksi maali tietysti. Edellisessä liigapelissä Mika Lehkosuon Honka kaatoi Turun Palloseuran 2-1. Valmennus on pakotettu kuitenkin yhteen pelaajanmuutokseen, kun mainion kauden pelannut Mostak Jakobi sai varoitustilinsä täyteen. Markus Heimonen ottaa Jakobin paikan keskikentällä. Honka on tullut Helsinkiin kasvattamaan pisteeroa kakkosena väijyvään HJK:hon. Joukkueessa on iso nippu kuumia pelaajia. Tulikuuma nimi on alle 21-vuotiaiden maajoukkuekärki Tim Väyrynen, joka tälläsi 3 maalia viikolla EM-karsintapelissä Walesia vastaan. Väyrynen tietää, että nyt jokaisessa pelissä häntä tarkkailee Euroopan suurseurojen kykyjen etsijöitä. Portti ulkomaille on auki. Kiitos JP siitä. Väyrynen tosiaan kuuma nimi tähän otteluun. HJK:n kokoonpanosta poimitaan nopeasti Rasmus Schyller, joka on tänään valitettavasti pois pelikentältä. Myös tili on täynnä varoituksia. Schyller pelasi loistavan pelin Sloveniaa vastaan viikolla A-maajoukkueen parissa.
HJK:sta. Sellainen tieto vielä lisäksi. He ovat tehneet tällä hetkellä 40 maalia liigassa, joka ylivoimaisesti eniten. Päästäneet vain 16 maalia, joka on taas toisaalta vähiten. Pisteitä 42 kasassa, mutta edellisestä 9 ottelusta 5 voittoa, ei kuitenkaan yhtään tappio. Mennään kuuntelemaan seuraavaksi Sixten Boströmiä. Pohjanpallo loukkaantui maajoukkojen mukana ja väykkä myös, eturistisiden vamma. Kuinka iso lovi HJK:n rosteri? No tietysti kyllähän se varmaan mihinkä joukkueen tahansa niin vaikuttaisi, että kaksi saamaa joukkueen miestä viikon sisällä on loukkaantunut ja on pois. Ja tietysti sen lisäksi vielä sitten Rasmus Schüller, kolmas saamaa joukkueen pelaaja, niin on pelikiellossa. Niin, ilman muuta sillä on vaikutusta, mutta kyllä mä uskon, että me kuitenkin saadaan ihan hyvä ryhmä noin kentälle ja saadaan tästä hyvä peli aikaiseksi. Edellisessä liigapelissä pelasitte Interiin vastaan 1-1. Silloin sanoit, että peli oli paskaa. Mitä sen jälkeen on muuttunut? No aika paljon on tietysti keskusteltu asiasta tai pelistä ja ehkä meidän niin kuin sen pelissä ole tai semmoinen niin kuin yleisilme ja semmoista ja semmoista määrätylaista terävyyttä ja iloa on nyt yritetty tässä viikon aikana niin kuin hakea joukkueeseen. Mun mielestä se on niin kuin näyttänyt ihan positiiviselta et kun mä en usko, että se niin kuin johtuu, se ei ole niin kuin siitä, että ei ole halua, vaan se on kyllä enemmän niin kuin muista asioista kiinni ja tosiaan semmoinen niin kuin iloisuus siihen, että on kiva ja mukava pelata ja etenkin tämmöistä peliä on varmasti kiva pelata, kun on katsomo täys ja paikalliskamppailu ja kärkikamppailu, niin mä uskon, että se lataus ja ilo löytyy sieltä ja sen mukana tulee varmasti myös se terävyys. Mites Honka tänään tosiaan vastassa kärkikamppailu? Onko jotain selkeitä muutoksia, mitä te Honkaa vastaan pelaatte tänään? Siis viime peliin tai no tietysti pelaaja jonkun verran vaihtuu tietysti näiden loukkaantumisten myötä, mutta kyllä se meidän peruspelaaminen on varmasti ihan pyritään samoihin asioihin kuin viikko sitten. Ehkä sillä erotuksella, että tänään tietysti toivotaan, että ne näkyy paljon paremmin ja semmoinen liikkuva, terävä hoiko kentällä. Hyökkääminen muuttuu vähän kuin Demba kärjessä. Mitä Demba tuo sinne kärkeen? No Demba on osaa pelata sekä vasemmalla että oikealla, että myöskin keskellä. Ja on tällä hetkellä meidän paras maalintekijä, on hyvä pitämään palloa, mutta myös hyvä juoksemaan pystyy. Ja meillä on itse asiassa erittäin liikkuva ja vikkelä kolmikko siellä ylhäällä. Ihan mielenkiinnolla odotan, että minkä näköistä se on. Sixten Boströmin HJK on hävinnyt liigassa viimeksi ennen juhannusta. Silloin Honka kaatoi klubin Espoossa 1-0. Vaikka HJK ei ole liigassa pitkään aikaa hävinnyt, joukkue on pelannut liikaa tasureita. Nyt valmennusjohto on joutunut rukkaamaan aloituskokoonpanoa. Viikko sitten HJK pelasi Interin kanssa tasan 1-1. Aloituskokoonpanossa on peräti 5 uutta miestä Inter-matsiin nähden. Turussa Demba Savic teki joukkueensa ainoan maalin. Ja tänään kambialaistaituri pelaa todellakin uudella pelipaikalla kärjessä. Suurella mielenkiinnolla seurataankin, onnistuuko arvaamaton Savic rikkomaan Hongan stabiilin puolustuksen ja nouseeko tämä entinen Hongan pelaaja samalla yksin maalitilaston keulapaikalle. Huhtikuussa HJK ja Honka kohtasivat ensimmäisen kerran tällä kaudella. Silloin HJK voitti 2-0. Kesäkuussa samat joukkueet, jolloin Honka vei 1-0 sen pelin. Eli molemmilla on 1 voitto tältä kaudelta. Tuossa edellisessä matsissa Valleen päästi sen jalan alta se lipsahdusmaalin. Saa nähdä, toivottavasti ei tänään toteudu kenellekään vastaava. 1-1 on siis voitot. Tänään kärkikamppailu. Lähdetään pikkuhiljaa mainosten kautta kohti peliin.
te huudatte susijengi. Tässä kyltis lukee kielletty ajosuunta ja nää tyypit pysyy liekeis. Suomen miesten korismaajoukkue teroittaa kyntensä 15. elokuuta Iso-Britanniaa ja 28. elokuuta Latviaa vastaan, kun koripallon huippuammattilaiset kohtaavat EM-kisakenraaleissa ensimmäistä kertaa Hartwall-areenalla. Tule kannustamaan susijengi voittoon. Laitetaan Tanner tömisemään. Tervetuloa mukaan tämän kesän suomalaisen liigajalkapalloilun tähtihetkiin. Sonera Stadion on loppuun myyty. Se tarkoittaa sitä, että paikalla on lähes 11 000 katsojaa. Loistavat olosuhteet, huippuasetelma. Vierailija Honka sarjataulukon kärjessä 4 pistettä HJK:ta ylempänä. Erittäin hieno tapahtuma Helsingissä. Näitä suomalainen liigajalkapalloilu kaipaa todellakin lisää. Joukkueiden miehitykset voidaan katsoa tähän ennen kamppailun täyteen vauhtiin pääsemistä. Ensiksi vierasjoukkue Honka, jonka valmentaja Mika Lehkosuo pääsee melko stabiililla miehityksellä liikkeelle. Walter Viitala pelaa maalilla. Laitapuolustajana viimeksi upean maalin tehnyt Ilari Äijälä vasemmalla, Sampo Koskinen oikealla, topparit Gideon Ba, Abdullahi Meite, sensaatiomainen toppari kaksikko tällä kaudella. Keskikentällä vasemmalla espanjalainen Ruben Palazuelos, Markus Heimonen tulee tänään pelikielossa olevan Mostak Jagobin paikalle. Mielenkiintoinen nimi, Markus Heimonen. Roni Porokara kiittää vasemmalla, oikealla Kevin Mombilo. Jussi Vasara tutulla paikallaan kärjen alapuolella ja kärjessä on 8 maalia tällä kaudella iskenyt Tim Väyrynen. HJK miehistö maalilla pelaa 37-vuotias joukkueen kapteeni Ville Valleen. Puolustukseen muutos vasemmalle. Tuomas Kansikkaan paikalle tulee Mikko Sumusalo. Sebastian Sorsa oikealla. Toppareina Tapio Heikkilä ja Matias Lindströmin pelipaikan ottava Valtteri Moreen toisena topparina. Teemu Tainio keskikentän alipana pelaajana. Hänen yläpuolellaan pelaa Sakari Mattila ja Robin Lood kärjen takana numerolla 31. Laitapelaajat Erfan Seneli vasemmalla, Nikolai Alho oikealla. Eli Alho ottaa Demba Savicin paikan ja Demba Savic 9 maalin mies kärkipelaajana. Matias Jestranius Parasilta tuomitsee tämän ottelun. Avustavina Matti Heininen ja Jukka Honkanen. Tämän ottelun jälkeen HJK:lla 10 liigaottelua jäljellä. Hongalla 1 vähemmän. Eli mestaruutta tässä ottelussa ei vielä sinetöidä, vaikka Honka tämän ottelun voittaisi. Mutta jos Honka ottaa tästä 3 pistettä, se ottaa kyllä aimo harppauksen karkumatkallaan kohti kirkkaita mitaleita. Viime kaudella joukkueet kohtasivat 2 Soneralla. HJK voitti molemmat. Honka ei tehnyt maalia. Ensimmäinen peli päättyy 3-0 ja toinen 1-0. Silloin katsoja huomattavasti vähemmän, eli nyt oikeastaan tässä ottelussa on saman verran katsoja kuin viime kauden Helsingin kohtaamisissa yhteensä. Mombilo ottaa pallon, syöttää sen Palazuelosille. Palazuelosin kautta pallo näin sinne laitapuolustaja Ilari Äijälän tontille. Ja pallon ottaa Sampo Koskinen. Koskinen palauttaa rauhallisesti Meitelle pallon. Siinä 32-vuotias Abdullahi Meite, Pariisin keskustassa kasvanut norsulurannikon pelaaja. Tainio nosto on hätäinen. Vasara pääsee palloon kiinni. Mombilo on oikeastaan yllätysnimi tässä avauskokoonpanossa. Hän on ottanut Antti Mäkijärven paikan laitapelaajana. Hongan vaihtopelaajia heidän listaansa, kun tässä tuijottaa, niin ei voi kuin hattua nostaa. Maalivahti Tuomas Peltosta lukuun ottamatta kaikki 6 vaihtopelaajaa ovat alle 20-vuotiaita ja silti jo rutinoituneita liigapelaajia omalla tavallaan.
Demba Savicin otteita HJK on kärjessä. Seurataan tänään mielenkiinnolla. Joel Pohjanpalo loukkaantui maaottelussa ja hän on seuraavat viikot sivussa. Mikael Forsell istuu tänään vaihtopenkillä ja tämä mies, jolle tämä Tainion syöttö oli tarkoitettu, Demba Savic on kärjessä. Minkälaisin otteen hän liikkuu, tekeekö hän tilaa taustalta tuleville pelaajille, sen aika näyttää. Honka on aloittanut ottelun kuitenkin vahvasti. Pallo on Mombilolla, Koskinen lähtee nousuun puolustajan paikalta, mutta rauhallisesti Mikko Sumusalo peittää tämän syötön. Markus Heimonen siirtää pallon viereen, se saa sen uudelleen, mutta pyllättää siinä saman tien Luud. Luudilta hyvä pallonriisto. Vauhtiin lähtee Alho. Ja Alho ohittaa ensiksi Baan. Alhon syöttö keskelle. Se ei enää onnistu, vaan Honka puolustaa tilanteen hyvin. Nikolai Alho pariin otteeseen vahvoja väläytyksiä tällä kaudella. Muun muassa avauskokoonpanossa Interiä vastaan HJK kotiottelussa. Silloin hän iski kaksi maalia. Nikolai Alholla pallo. Alho pelaa siis Savicin normaalilla tontilla. Laidalla oikealla puolella Robin Luud avauksessa. Hänen otteitaan on myöskin mielenkiintoista seurata tässä pelissä. Ja nyt olisi Luudilla ollut se ensimmäinen paikka. Hänen päänsä yli pallo tulee kuitenkin Honkan puolustukselle, joka purkaa tämän tilanteen. Kolmas minuutti menossa. Nyt lähtee Honka vastaiskuun. Mombilo hyvässä juoksussa keskellä. Vasara ei saa syöttöä. Jussi Vasara ei saa syöttöä perille. Ja HJK:n hyökkäyksen vuoro. Tässä on jälleen Alho. Ja Alholta pallo päälle. Ja sitten tekee 1-0. Robin Luud pääsee palupalloon. Baa puskee ensiksi. Anteeksi, Savic ja Savicin pusku. Se menee suoraan maalivahti Walter Viitalan näppeihin. Savicin puskun jälkeen siis pallo Viitalalle. Viitala torjuu eteensä ja siinä on paikalla Robin Luud. Tässä vielä Savic, Viitala ja Robin Luud. Peliä pelattu vasta 3:20 ja pallo ensimmäistä kertaa Hongan maaliin. Sixten Burström, HJK-valmentaja, totesi ennen tätä ottelua, että terävyyttä pitää olla ja ilo pitää löytyä. Nyt terävyys tuo ilon HJK-otteisiin. Kolmas peliminuutti on loppumaisillaan, kun peli on 1-0. Maalitekijänä Robin Luud. Onpa lähtenyt vauhdilla tämä trilleri käyntiin. Maali on 20-vuotiaalle Luudille 5. Veikkausliigassa ja tämän kauden toinen osuma. HJK on tämän päivän avauskokoonpanon pelaajista ainoastaan Sebastian Sorsa on ilman maalia. Nyt punnitaan Honka tämän salama-avauksen jälkeen. Palazuelos nosto Vasaralle. Vasaran puskuu takaisin Palazuelos ja kotiin. Savic Luud vierellä. Savic lähtee itse kuitenkin viemään palloa eteenpäin ja Hongan puolustus hoitaa tämän. Gideon Baa, jonka kanssa HJK teki, Honka teki parin vuoden jatkosopimuksen tässä vastikään. Koskinen, Väyrynen leikkaa keskelle sinne toppareiden väliin ja Väyrystä hakee Koskinen. Alho nosto on hätäinen. Pallo tulee Ilari Äijälää kohti. Heitolla kuitenkin jatketaan. 26-vuotias Äijälä. Viime kausi oli hänelle vaikea Hongassa. Vain 14 ottelua silloin Veikkausliigassa. Mutta upea maalin Äijälä teki edessä Hongan kotipelissä. Turun Palloseuraa vastaan. Äijälä pelasi aikana HJK:ssa 2005-2007 välisen ajan. Koskinen. Ceneli Koskisen kimppuun. Pallo maalivahti Walter Viitalalle. Viitala on pelannut 3 peliä lukuun ottamatta Hongan matsit tällä kaudella. Kokenut Tuomas Peltonen on jäänyt toiseksi veskariksi Heimonen. Ja Heimosen syöttö menee aina Äijälälle saakka, Äijälä keskelle. Siitä löytyy kovasti töitä tekevä Jussi Vasara. Ja Vasara saa hetken aikaa siinä suunnata syöttöään keskelle, mutta lopulta Valtteri Moreen on kuitenkin välissä. Näin kauden ennätys yleisö on saanut heti nähdä maalin. Maalintekijänä siis Robin Luud. Väyrynen lähtee hakemaan tätä palloa, mutta hänen ylitseen pallo kuitenkin pelataan. Sorsa ei anna yhtään tilaa. Nyt Honka pystyy rakentamaan tästä keskityspaikan. Valleen saa pallon.
eikä lähde avaamaan nopeasti, vaan odottaa aivan rauhassa. Näin HJK saa miehityksensä nostetuksi keskialueelle saakka. Stadionin maksimikapasiteetiksi on ilmoitettu 10 300, mutta kun nämä joukkueet kohtasivat täällä 7 vuotta sitten, silloin paikalla oli 10 770 katsoja, ja siitä tulee sitten tämän ottelun ensimmäinen varoitus. Sakari Mattila varoitettu pelaaja, kun 7. peliminuutti on täyttymässä. Hongan pelaajilla selvästi enemmän varoituksia tämän kauden aikana kuin klubipelaajilla. Kummallakin yksi tärkeä mies tänään pelikielossa, Rasmus Schüller HJK:sta. Hänen ajatuksiaan kuulemme ottelun tauolla. Ja Mostak Jakobi mainiosti tässä U21 EM-karsintapelissä Velsia vastaan pelannut Jakobi. Tänään pelikielossa hänellä varoituksia jo 9 tämän kauden aikana. Wallenille parin viime vuoden Honka-ottelut Espoossa ovat olleet täydellisiä painajaisia. Viime kaudella hän lensi ulos Espoossa, ja tämän kauden toisessa ottelussa pallo jalan alta maaliin, ja se oli ottelun ainoa maali, sillä Honka voitti. Nyt lähtee HJK jälleen hyökkäykseen. Savits. Ja Savits pelaa kauniisti taaksepäin Alholle. Alho keskelle, ruuhkaa on. Meite. Ja lopulta Äijälä nostaa pallon, nostaa sen kuitenkin suoraan Mattilalle. Mattila jatkaa laitaan jälleen Alholle. Ja nyt saa Alho yllättävän paljon tilaa. Alho pääsee keskittämään. Keskitys menee kuitenkin suoraan maalivahti Viitalalle asti. HJK:n tämän kauden yleisökeskiarvo, se on lähes 1000 enemmän kuin viime kaudella. Se on 4600, ja siihen tulee mukava bonus tältä illalta lisää. Veikkausliigan yleisökeskiarvo 300 per ottelu enemmän kuin viime kaudella, ja nyt näyttää siltä, että ihan mukavan suuntaan on tämäkin lukema nousussa. Baa. Heimonen pääsee kääntymään keskialueella. Meiten kautta pallo laitaan. Tässä on Sampo Koskinen, ja Koskista vastassa Erfan Ceneli, joka aloitti kauden loistavalla tavalla. On noussut maajoukkueeseenkin, mutta viime aikoina peli ei ole kulkenut ihan samalla tavalla kuin kevään aikana. Mombilo syöttö taaksepäin, ahdasta on. Maalintekijä Luud taistelee pallon HJK:lle. Tainio. Laidalta lähtee Sebastian Sorsa nousuun. Alho. Alho tietää, että Sorsa tulee täydellä vauhdilla tilanteeseen. Näin keskellä on Savits odottamassa palloa. Ja samalla Tainio on loukkaantunut. Saa maajoukkueen mies Teemu Tainio varsin tuskaisena tällä hetkellä Sonera stadionin alustalla. Tässä nähdään, mitä tilanteessa tapahtuu. Se on kova tärsky, joka tulee rintalastaan. Toivottavasti Tainio selviää tällä. Se on selvä, kun Tainio tähän malliin irvistelee, niin silloin tuntuu ja rajusti. Alatsuelos työntää pallon sivurajasta yli, ja näin hommaa jatketaan asiallisin menoin. Kymppi täynnä. HJK johtaa Luudinmaalilla 1-0. Tainio pystyy näköjään jatkamaan peliä. Moreen. Morenin nosto kuitenkin suoraan vastustajalle, ja HJK joutuu hiukan alempaan nyt lähtemään tähän seuraavaan yritykseensä. Tim Väyrynen siis edelleenkin toipilaana. Hän oli alavatsa operaatiossa talvella, joutui olemaan pitkään sivussa, ja niinpä miehen kuntoutuminen, se on ollut sensaatiomaisen hieno asia. Ja taistelee tällä hetkellä maalikuninkuudesta. Nyt rikkoo Heimonen ja saa tämän ottelun toisen varoituksen. Ensimmäinen tuli siis Sakari Mattilalle, ja nyt 11 peliminuutin kohdalla Markus Heimonen varoitus. Vantaan Kaivokselasta lähtöisin oleva Markus Heimonen, yllätysnimi oikeastaan tähän tämän päivän avauskokoonpanoon. Viime kaudella Helsingin IFK-riveihin hän ei tahtonut mahtua, peliaika ei tullut. Sieltä hän siirtyi kakkosen PK35 VJS:n riveihin, ja
niin unelmana ulkomaiden kentät, ikää Heimosella 19 vuotta. Sakari Mattilan unelma paikka. 12 minuutti rullaa, 1-0 HJK:lle. 4 musta paitaa muurissa. Lisäksi Tainio muurin päädyssä ja Mattila tällää yli. HJK viime aikojen menestyksestä on puhuttu paljon. Kannattajat eivät ole olleet tyytyväisiä HJK:n pelaamiseen. Mutta tilastot kertovat kuitenkin, että HJK on hävinnyt. Se on hävinnyt viimeksi ennen juhannusta 16. päivä kesäkuuta ja silloin juuri Hongalle. Sen jälkeen liigaotteluita 9 ilman tappiota. Tosin tasapelejä on tullut liikaa. 5 voittoa, 4 tasapeliä ja 4 viimeisestä 3 HJK-ottelua on päättynyt tasanumeroihin. Honka puolestaan on pelannut 5 viimeistä peliä ilman tappiota. Hongan alkuhan keväällä se oli todella tahmea, kun joukkue 6 ensimmäisestä pelistä voitti ainoastaan 1. Ja 6 kierroksen jälkeen Hongan ero HJK:hon oli peräti 9 pistettä. Mutta nyt homma on kääntynyt toisin päin ja 4 pistettä Hongan eduksi tällä hetkellä. Savits pelaa kauniisti pallon Tainiolle. Tainio saa aivan rauhassa veivata pallon Mattilalle eteenpäin. Ludon ottaa keskellä. Sorsalta pallo Mattilalle. Vasara Mattilan kimpussa. Näin Tainio tekee itsensä jälleen pelattavaksi. HJK:n hyökkäys kuitenkin pysähtyy. Tapio Heikkilä, Hongan viime kauden kapteeni. Heikkilä on urakoinut kaikki HJK:n 22 liigaottelua tällä kaudella ainoana klubin pelaajana, kenttäpelaajana. Ville Valleen maalivahti on yltänyt samaan täyteen pelimäärään. Maalitekijä Luud, Ceneli. Ja Ceneli nostaa kauniisti pallon Luudille. Luud keskelle. Ja sinne on noussut puolustaja Sumusalo. Eikä ole kaukana, ettei Sumusalo saa päätään tilanteessa väliin. HJK prässää nyt erittäin voimakkaasti. Ja nyt puolestaan Heikkilä touhuaa siinä. Ja ottelun 3. varoitus. No tämähän menee nyt melkoiseksi touhuksi. Peliä on pelattu vajaa 14 minuuttia ja Heikkilä saa varoituksen. Matias Estranius on ottanut nyt tämän linjan. Auktoriteettia haetaan keltaisten korttien avulla. No lähtee siinä kenkäjalasta, mutta säännöissä ei sanota, että se oikeuttaisi varoituksen antamiseen. Heikkilä saa joka tapauksessa varoituksen. Mattila, Heimonen ja Heikkilä varoitetut pelaajat tähän mennessä. Paine kentällä on tietysti kova, kun kärkiottelua pelataan. Vasara Morenin jalasta pallon sivurajan yli. Roni Porokara heittämään. Kolmen vuoden sopimuksella Porokara hankittiin Honkaan. Hän jättää pallon kuitenkin siihen sivulleen. Ja Tim Väyrynen touhuaa boksin sisällä, odottelee palloa siellä. Alhosta pallo sivurajan yli. Miten operoi Väyrynen tässä tilanteessa? Hän lähtee palloa vastaan. Mattila ja Väyrynen ovat tilanteessa vastakkain. Väyrysen päästä pallo tulee omille ja näin Honka pystyy jatkamaan hyökkäystä tämän jälkeen. Pallo sivurajalta yli. Sumusalo linkoaa pallon, mutta suoraan Koskiselle. HJK voitti tilanteessa 10 metriä, ei muuta. Nyt lähtee Mattila hakemaan palloa. Mattilalta takaisin Sumusalolle. Tilaa on vähän, Meite. Palazuelos. Bah. Palazuelos nosto Porokaralle. Tyylikäs haltuunotto. Tämän jälkeen Heimonen. Heimonen vastaan Alho. Nikola ja Alhon jalat liikkuvat nopeasti. Ulkosyrjä syöttö, se tulee Mattilalle. Tässä taas Tainio. HJK pelaa maita pitkin. Se pelaa kyllä terävästi tällä hetkellä. Robin Luudin maalilla klubi johtaa 1-0. Koskinen tulee kovaa. Kolhii siinä Ceneliä, mutta Jestranius ei puutu kuitenkaan pelin kulkuun. HJK lähtee uuteen hyökkäykseen. Cenelin kantapäivippaus ei onnistu.
Pallo pysyy kuitenkin klubilla. Nyt on Savic menossa, mutta upeasti liukuu paikalle kuitenkin Gideon Ba. Nyt pomputellaan palloa mieheltä ja joukkueelta toiselle. Zeneli nostaa vielä kerran ja tämän jälkeen Abloy Meite palloon kiinni. Tainio nosto, Savic. Äijälällä ei ongelmia, hän pudottaa tyylikkäästi pallon rinnalla maalivahti Viitalalle. Ongalla puoli tusinaa pelaajia mukana. U21-vuotiaiden EM-karsintan porukassa, joka voitti siis 5-1 Walesin viikolla. Ja Hongan pelaajat olivat pääosissa. Kastraatti ja Koubi tekivät maalin mieheen. Väyrynen 3 osumaa, eli pääosassa Hongan pelaajat siinä taistossa. Tänä iltana 2 muuta ottelua. Nähtiin kuvaruudussa TPS Vaasan palloseura ja MyPa Inter. Turkulaisilla tuskainen taival menossa tällä hetkellä, kun yhteen lasketaan TPS ja Interin 24 viimeistä liigaottelua. Turkulaisilla tasa 2 voittoa. Inter on voittanut 14 viimeisestä 1, TPS 10 viimeisestä 1. Ja Turussa suurin odotuksin lähdettiin tähän kauteen. Sumu Salo. Savic. Ja Savicin puolenvaihto menee päädystä läpi. HJK:n kotisaldo tällä kaudella 11 peliä, 6 voittoa, 3 tappiota, 2 tasapeliä. Mutta klubille on tehty kuitenkin se kotipeleissä vähiten maaleja. Vastustajat ovat tehneet täällä 11 pelissä yhteensä 7 maalia, eli puolustus on kuitenkin pitänyt. Vieraissa HJK on hävinnyt ainoastaan 1 ottelun. Tilasto on käänteinen Hongan tilastolle. Honka on puolestaan kotonaan hävinnyt ainoastaan 1 pelin ja vieraissa 4. Sorsa. Sorsan nosto laitaa kohti. Äijälää juoksuttaa siinä Nikolai Alho. Alho on aloittanut tämänkin ottelun terävästi. Päätyrajalla Alho pitää palloa edelleenkin. Pyrkii kalastamaan tilanteessa kulmapotkun. Ainakaan vielä sitä ei tule. Porokaralta pallo pystyy Heimoselle. Toisella laidalla Mombilo olisi vapaana. Tämä pallo menee kuin meneekin siitä aina Väyryselle saakka. Vasara. Heikkilä liukuu tilanteeseen ja Heikkilällä on varoitus päällä. Tainio. Yllättävän paljon on Tainiolla jälleen tilaa. Zeneli hakeutunut sinne keskelle. Tämä syöttö menee onnekkaasti Tainiolle saakka. Alho laidalla vapaana. Nyt on 3 klubin pelaajaa keskellä. Siinä on Savic. Ja tämä syöttö yli koko kaluston. 20 minuuttia täyttyy. Viime kaudella tällä areenalla HJK voitti ensiksi 3-0. Juho Mäkelä teki 2, Savic 1. Ja lokakuussa HJK voitti 1-0. Silloin Savic maalintekijänä, eli entinen Honka-pelaaja Demba Savic on ollut se pelaaja, joka tällä areenalla on Honkaa kiusannut. Onnistuukaan siinä tänään. Uudella pelipaikalla Heikkilä ja Väyrynen ovat jälleen vastakkain. Loistava syöttö Väyryseltä. Nyt tulee Vasara. Mombilo mukana. Moreen katkaisee. Moreen aikailee kuitenkin syötössään. Pystyy nostamaan pallon mainiosti Savicille. Savic pudottaa Luudille. Zeneli Alho keskellä vapaana. Nyt nousee Sorsa oikealta puolelta. Tainio pelaa kuitenkin vasemmalle. Siitä löytyy Zeneli. Laidalla on Savic. Luud leikkaa keskelle. Mikä on Zenelin ratkaisu? Laukausta saadaan odottaa. Syöttö Savicille tulee. Luud on keskellä. Maalin lähietäisyydellä. Savic peippailee aikansa ja maalipotkulla jatketaan. Demba Savic, kambialais taitoniekka asiasta vähän eri mieltä, mutta tässä nähdään hänen veivauksensa. No, pallo osui Meiteen. Osuiko se sen jälkeen sitten vielä Savicii, niin se on toinen juttu, mutta tilanne oli ja meni. 3 varoitusta tässä Veikkausliigan todellisessa huippukohtaamisessa tähän mennessä.
Ja vielä kerran se, että HJK-markkinointi on saanut jo oman voittonsa tänään, sillä iltapäivällä ottelu oli jo loppuun myyty. Kaikki paikalle halunneet eivät yksinkertaisesti mahtuneet mukaan, ja Olympiastadionin ja Sonera-stadionin välisellä kalliolla, sielläkin on muutama sata ihmistä tätä ottelua seuraamassa. Sieltä nyt ei näkyvyys ihan paras mahdollinen ole, mutta pääsee ehkä tunnelmaan. Savic, Zeneli nousee antamaan tukea laidalta. Nyt on Mattilan paikka ja kuti lähtee, mutta se lähtee jälleen kerran taivaan tuuliin. Sakari Mattila on pelannut vasta 12 ottelua tällä kaudella, tehnyt 2 maalia. Hän teki HJK kanssa 1+2 mallisen sopimuksen vapauduttuaan sopimuksestaan sveitsiläisen Bellizonan kanssa. Mattilan laukauksissa niissä on kyllä ruutia, mutta osoite siinä olisi toivomisen varaa. Vasta 31. Veikkausliiga-ottelu. Tämä on Honka maalivahti Valtteri Viitalalle. Mombilo, Palazuelos. 4 vuotta Skotlannin Heartsissa pelannut Palazuelos siirtää pallon tyylikkäästi laitaan. Tim Väyrynen. Väyrynen pääsee kääntymään, että Zeneli kipittää paikalle. Ja Väyrysen nosto. Pallo osuu Zeneliin ja sen jälkeen se osuu uudelleen Tim Väyryseen. Väyrysellä ikää vasta 20 vuotta. Jos onni on myötä, kehitys jatkuu ja Tim Väyrynen terveenä pysyy, niin siinä on A-maajoukkueen tuleva keskushyökkääjä. Milloin se aika tulee, niin se on toinen asia, mutta kaikki merkit viittaavat siihen, että Suomen A-maajoukkue on saamassa hänestä todellisen uuden sukupolven kärjen. Heimonen. Heimoselta pallo taaksepäin, Palazuelosille. Meite. Meite Baa. Toppari pari. Palazuelos. Hänen nostonsa. Kävikö pallo vasaran kädessä? Sitä on turha enää miettiä. Hongan hyökkäys ei lähde. Se ei lähde nyt rullaamaan. HJK puolustaa keskialueella erinomaisesti. Heimonen Mombilolle. Mombilon kääntö ei onnistu. Nyt Heimoselta nopea ratkaisu. Hienosti pallo laitaan. Puolustaja Sampo Koskinen leikkaa keskelle. Näin puolustaa Tainio jälleen erinomaisesti. Zeneli neppaa Tainiolle. Heikkilä. Tästä löytyy Sumusalo. Joo, JK näprää kauniisti pallon vapaana olevalle Sakari Mattilalle. Tämän jälkeen siirto oikealle puolelle. Sieltä löytyy Sorsa. Kauden ennätysyleisö nautiskelee huippuottelusta, jossa HJK:lla siis maalin johto tällä hetkellä. Sumusalo, Kevin Mombilo vastakkain. No nyt nousee 4. kerran kortti. Mikko Sumusalo varoitettu pelaaja. Ja Estraniuskin viritetty tänään kyllä siihen malliin, että kortti lähtee välittömästi. Sumusalo ja varoitus numero 4. 25. peliminuutti. HJK on 3. varoitus, kun otetaan huomioon se, että tällä kaudella HJK:lla 27 varoitusta. 22 pelissä, niin keskiarvot menevät tässä komeasti nurin. Hongalla 48 varoitusta vertailun vuoksi. Toisaalta kertooko tämä siitä jotain, että HJK on todellakin tullut viritettynä tähän otteluun? Nyt taistellaan ja tapellaan siitä, että Honka ei pääse karkumatkalle. Väyrysen reidistä pallo pomppii Tainiolle. Ja Sumusalon puskusta pallo sivurajan yli. Mika Lehkosuo 8 kautta Hongan valmentajana. Uusi sopimus vuoteen 2017 saakka. Sixten Boosterin puolestaan HJK-valmentajaksi Antti Muurisen 4 mestaruuden jälkeen.
HJK:lla 25 Suomen mestaruutta. Jo. Honka puolestaan nyt 8. kerran peräkkäin Veikkausliiga joukkueiden riveissä. Hopea on. Nyt joukkue on aivan uuden tilanteen edessä. Sillä on mahdollisuus Suomen mestaruuteen. Matka on toki vielä pitkä ja seuraavat liigaottelut nämä joukkueet pelaavat viikon päästä sunnuntaina. Silloin Honka kohtaa Vaasan Palloseuran kotiareenalla ja HJK:lla jälleen kotipeli. Vastustajana MyPa. Hieman rauhallisempi vaihe tässä ottelussa. Porokara Sorsa vastassa. Sorsalta hyvä katko. Pallo Alholle. Alho keskelle. Tainio. Tainion nosto omille ei onnistu. MyPa Inter tilanteessa 1-0. Maalin tekijänä Pekka Sihvola, joka taistelee jälleen maalikuninkuudesta ja nousee maalintekijätilastoja ja tulee ykköspaikalle. Sihvolan 9. maali tällä kaudella. Ilja Venäläinen, Demba Savic, niin ikään 9 maalin miehiä. Väyrynen, Väyrysellä siis 8 täysosumaa. Antaa HJK:n puolustus yllättävän paljon Porokaralle tilaa. Laukaus kajahtaa kuitenkin päätyyn. Honka on voittanut tällä areenalla viimeksi 3 vuotta sitten, 2010, ja silloin maalitekijänä oli Rasmus Schüller. Roope Riski on vienyt Turun Palloseuran vaasalaiskaimaa vastaan 1-0 johtoon. Ja Riskin edellistä maalista siitä on ehtinyt kulua jo lähes 2 kuukautta, joten nuorelle miehelle varmasti helpotus. Mombilo. Mombilo aikailee. Tainio. Heitto tilanteesta kotijoukkue HJK:lle. Näin pelaa Tseneli pallon keskelle. Teemu Tainio. Tainio katselee mielellään tänne Savicin suuntaan ja Savic liukuu tilanteessa paitsioon. Hiipii pikkuhiljaa ja sen verran kestää Tainion syöttö, että Savic on paitsion puolella. Nyt on peliin tullut tällainen levoton, hermostunut henki. En tiedä johtuuko se näistä Jestraniuksen antamista varoituksista, mutta kuitenkin ensimmäiseen 25 minuuttiin 4 varoitusta tällaisessa huippupelissä. Se on kova määrä. Tseneli. Tseneliltä pikkusiirto viereen. Näin pelaa Luud Tainiolle. Ja nyt tulee Heimoselta kyllä Luudin jalkoihin. Rajusti ja Heimosella on varoitus alla. Hongan ainoa varoitettu pelaaja Markus Heimonen. HJK:lle erikoistilanne ja varsin hyvästä paikasta, samalla kun puoli tuntia ottelussa tulee täyteen. Savic jää sinne koko kaluston taakse. Mattila nousee ylös, niin myöskin Heikkilä. Moreen tällä hetkellä paitsioasemassa. Pyrkii viemään tätä puolustuslinjaa vielä lähemmäksi maalia. Kierteinen pallo ja siinä on paikka, mutta Heikkilän pusku menee pari metriä takatolpan ohi. Hyvä pääpelaaja Tapio Heikkilä. Veikkausliiga urallaan maaleja yhteensä 7, niistä 1 tällä kaudella. Tässä näin pääsee hyvästä paikasta puskemaan. Ja huvittava tilanne, jossa HJK:n topparit ovat viimeistelemässä, mutta niin, vaan viimeistely ei onnistu. Moreen ei ihan ylety siihen palloon, jonka Heikkilän pusku tarjoilee. Viime kaudella lähes kaikki HJK:n ottelut pelannut Timi Lahti. Toppari niin ikään on pikkuhiljaa palaamassa myöskin vahvuuteen. Hänellä 1 pelattu ottelu alla alavatsa-operaation jälkeen. Ja myöskin Matias Lindström, joka pelasi edellisessä ottelussa avauksessa, on mukana
vaihtopenkillä. Ja peli saa näköjään jatkua, vaikka vihellyksiä kuuluu. Nyt kuuluu ennen kaikkea buuauksia, kun Estranius antaa pelin jatkua. HJK saa pallon, sen saa Nikolai Alho. Ja Alho ajaa tiukasti Vasara kiinni. Porokara ja Alho sen kun menee. Vasara Väyryselle ja Väyrynen tulee paitsi jo asemasta vastaan palloa. Avustavan lippu nousee. Väyrynen on kookas nuori kärki, mittaa 1,90 senttiä. Ja ainakin annettujen tietojen mukaan painoakin lähes 90 kiloa, joten hänen pysäyttämisensä ei ole helppo tehtävä, kun mies vauhtiin pääsee. Mattila hakee alhaalta pallon. Heikkilä, mainio maalitekopaikka hetki sitten. 1-0 taululla edelleen. Zeneli. Tästä lähtee Savicin nosto, mutta siinä ei ole mukana yhtään omia pelaajia. On mielenkiintoista nähdä, millä tavalla Lehkosuo reagoi tähän tällä hetkellä vallitsevaan tilanteeseen. HJK pelaa vahvasti. Hongan puolustusta vaikeuttaa ehdottomasti se, että Savic on kärjessä niin arvaamaton. Tainiolta pallo Zenelille. Zenelin pusku, sen katkaisee Meite. Eleettömästi etenee Meite. Hänen syöttönsä menee Sumusalolle. Juuri nyt pelissä on se vaihe, että Hongan on vaikea saada otetta tästä koko touhusta. Se ei saa niin sanotusti sitä omaa peliään rullaamaan. Koskiselta pallo Palasuelosille, Porokaralle, Porokaran syöttö takaisin Palasuelosille. Tämä vaikea syöttö eteenpäin, Tainio katkaisee, vaan Palasuelos, Koskinen lähtee laidalta. Hienosti Palasuelos tarjoilee pallon Sampo Koskiselle, Koskinen hienosti keskelle. Sinne tulee täydellä höyryllä Tim Väyrynen, mutta Valtteri Moreen on tilanteessa häiritsemässä ja näin Väyrynen ei ihan yllä palloon. Koskiselta hyvä pudotus sinne keskelle. Yksi Hongan parhaista hyökkäyksistä ensimmäisellä puoliajalla. Vajaat 11 000 katsojaa jännittää tätä näytelmää. Mombilo hyppii ihan omia aikojaan. Pallo menee hänen ylitseen, se menee Zenelille. Ja HJK lähtee täyttämään nyt keskustaa, sinne tulee Luun, sinne tulee Mattila, laidalla on kuitenkin Savic. Zeneli. Pallo palautuu alimmalle kenttäpelaajalle eli Heikkilälle ja Heikkilä ottaa pari askelta eteenpäin, syöttää vielä kerran taaksepäin eli Valtteri Moreen. Hänen kauttaan Sebastian Sorsalle pallo. Sorsa näppärästi Luudille ja tässä on jälleen Alho keskelle. Ja Luudin rinnuksista pallo päätyrajan yli. Kuten tämäkin hyökkäys näytti, HJK pystyy pelaamaan nyt pitkiä hyökkäyksiä. Se siirtelee palloa mieheltä toiselle, hakee välillä alhaaltakin uuden vauhdin, pystyy vaihtamaan laitaa, pystyy pitämään pallon itsellään. Ja Honka on nyt liemessä. Hongan vaihtopelaajien listalla. Siellä on 7 maalia tällä kaudella tehnyt Kastraatti. Siellä on Antti Mäkijärvi. Erinomaisen laukauksen omaava Antti Mäkijärvi. Patrik Aaltonen viime aikoina loukkaantumisten kanssa painiskellut Aaltonen. PSV Eindhovenin testileirissä aloit Jonas Rahimi. Dani Hatakka sekä Tommi Saarinen. Kaikki alle 20-vuotiaita. Ja tästä kulhosta ammentaa varmasti Lehkosuo. Nyt tulee Sampo Koskinen, ohittaa Zenelin. Sen jälkeen ei enää homma toimi. Pallo ensimmäiselle klubipelaajalle, joka tässä tapauksessa oli Tainio. Baa ja Savic vastakkain. Gideon Baa uudelleen. Palazuelos. Nyt saa Honka pelinsä pyörimään. Heimoselta
Hienosti pallo laitaan. Koskisen keskitys, se menee yli kaiken. Tim Väyrynen kyttää, odottelee siellä takatolpan tuntumassa, mutta tämä Koskisen keskitys menee liian pitkäksi. Mattila vastaan. Sorsa nostaa korkealle. Hyvin pääsee Luudi jatkamaan. Sitten rytistelee. 7 varoitusta tällä kaudella saanut Gideon Baa. Se on härskinäköinen tilanne, tämä näin. Kun 4 varoitusta tähän mennessä on jaettu tässä ottelussa, niin sopii kysyä, että mikähän tilanne tämä oli. Ei se ainakaan linjan mukainen ole. Korttien jakaminen tietysti täytyy jossain vaiheessa loppua. Muuten loppuu pelaajat. Toistaiseksi väittäisin, että tämä oli ottelun törkein temppu. Siitä Baa selviää kuitenkin varoituksetta. Demba Savic HJK:n tämän kauden paras maalintekijä. Ja tärkeä mies kuin mikä. Vielä 2 kautta sitten hän teki maaleja Hongan laskuun. Baan pelityyli on ihastuttanut tällä kaudella liigaa seuraavia ympäri Suomen. Tässä nähtiin kuitenkin vähän sitä karumpaa puolta. Mutta se tilanne oli ja meni, ja nyt on 8 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. HJK johtaa Luudin maalilla. Tätä ottelua 1-0. Porokaraa joutuu panemaan kaiken peliin. Äijälä hätäinen nosto. Moreen Tainio. Ja Tainio juoksuttaa Sumusaloa. Sumusalo saa härituskin kosketuksen palloon. Samalla hänen laitansa jää vapaaksi. Nyt Sampo Koskinen lähtee jälleen nousuun. Pallo tulee hienosti sen haltuun ottavalle Jussi Vasaralle, mutta Tapio Heikkilä hoitelee HJK:n puolustuksen. Luud. Alho. Sorsa nousee laidalta. Mikä on Alhon ratkaisu? Syöttö Zenelille. Zeneli pörähtää ja laukaus lähtee ja Viitala torjuu. Yllättävän paljon annettiin Zenelille aikaa kääntyä. Erfan Zeneli hakee tässä kauden 6. Veikkausliiga osumaansa. Viitalalta näyttävä torjunta. Ja yleisö nauttii. HJK:n suurin yleisömääräinen tätä iltaa. Tällä kaudella oli 7128. Se oli ottelussa IFK Mariehamnia vastaan, mutta nyt vajaa 11 000 katsojaa paikalla loppuun myydyllä Sonera stadionilla. Palonottaa näin Savic, ja nyt olisi Alho keskellä menossa. Luun syöttää Nikolai Alho ja Viitala tulee vastaan ja torjuu. Maalintekijä Robi Luudilta loistosyöttö nopealle Alholle. Ja pelissä sattuu ja tapahtuu ja taas mennään. Nyt menee Honka. Mattila kuitenkin katkaisee. Tämä Luudin syöttö on jo ylioptimistinen. Se ei enää mene omille. Väyrynen vastaa Heikkilä. Ja kyllä tulee Väyrynen kauniisti. Sumusalo pääsee kuitenkin puolittaiseen katkoon. Niin Hongan eteneminen pysähtyy hetkeksi. Mombilo keskelle. Ja sinne menee Porokaraa kyntää pallon maaliin, mutta avustava tuomarin lippu on ylhäällä. HJK pistää pallon nopeasti peliin. Estranius näyttää, että liikkuvaan palloon pelataan. Hän pistää pelin poikki. Ja kyllä on nyt sähköä ja rytinää ja räimettä tässä touhussa. Kun 5 minuuttia on ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Tässä näin. Pallo luiskahtaa siinä. Oman pelaajan jaloista Porokaralle, joka on juuri ja juuri paitsio asemassa. Ja lippu nousee armotta. On kai tasoittanut. Ainakaan vielä. Nyt puolestaan Savic saa oman mahdollisuutensa, mutta paikalle säntää. Kuin ammuttuna Gideon Baa. Sähköisessä ottelussa ensimmäinen kulmapotku, kun peliä on pelattu 41 minuuttia. Erfan Zeneli kulmalipulle.
Maalin edustalla hämmentää Tainio, jonka Jestrani osoittaa puhutteluun. Saa siihen parikseen myöskin Palazuelosin. Näin. Erotuomarilta tulee lupa kulmaan. Mobilon katkaisee. Jaluudin pudotus epäonnistuu, se menee suoraan maalin yli. Ensimmäisen puolen ainoasta maalista on vastannut tämä 20-vuotias Robin Lud. Viime kaudella HJK:ssa 7 ottelua, sen jälkeen loppukaudeksi Vaasan Pallo seuraa vuokralle. Siellä 11 peliä, 2 maalia. Ja tänään Veikkausliigan uran 5. osuma. Se nähtiin jo 3-4 peliminuutin jälkeen. Savicin pusku, Viitalan torjunta ja sen jälkeen paikalla oli Lud. Siinä oli helppo homma, kun oli vaan oikealla paikalla. Oikeaan aikaan pistää pallo maaliin. Nyt pelataan Sakari Mattila laidalta vapaaksi, mutta pallo on miestä nopeampi ja niin maalipotkulla jatketaan. Heimonen. Heimoselta pallo porokaraa kohti. HJK puolustaa hyvin. Sorsa pitää tiukasti laidan kiinni. Tainio. Huippuesitys on Tainiolta nähty tässä ensimmäisen jakson aikana. Lud. Alho. Ja Alhon keskitys. Välissä on kuitenkin Gideon Bah. Savic oli säntäämässä paikalle. Hienoa kotimaista futista nähdään. Tim Väyrynen ja Tainio neppaa hänet kumoon. Estranius näyttää, että tässä Honka saa jatkaa hyökkäystään, koska pallo on hyökkäävällä joukkueella. Porokara lataa. Tainio on ehtinyt puolustustilanteeseen. Savic ja Ba vastakkain. Ba pistää pallon peliin, koska Savic oli tilanteessa paitsiossa. Nyt lähtee meitä nousuun. Zeneli vastassa. Ja Zeneli onnistuu katkaisemaan Hongan pelaajien hyökkäys. Suunnitelmat. Sumusalo. Ja Sumusalolta tarkka syöttö suoraan Savicin rintaan. Ja Demba Savic hallitsee tilanteen. Alho saa tilaa laidallaan. Mikä on Alhon ratkaisu? Syöttö keskelle. Se tulee sinne kovaa. Kova on ollut paine. Toppari 2-3 Meite Bah ensimmäisen puoliajan aikana. HJK on vyöryttänyt vahvasti. Terävyyttä ja iloa kaipasi Sixten Boström joukkueensa otteisiin. Kumpaakin on nähty. Ilo löytyy terävyyden kautta. Nyt tulee Zeneli. Zeneli neppaan siinä 16 alueen rajalla. Sampo Koskinen on vastassa. HJK kannattaa todettiva tilanteesta vapaapotkua. Sitä ei tule. Nyt tulee Väyrynen. 45. peliminuutti on menossa. Loistava. Todellinen huippuilta Veikkausliigassa. Menossa. Vajaat 11 000 katsojaa on paikalla. Sampo Koskinen. Zeneli tulee tilanteeseen mukaan. Koskinen työntää pallon keskelle. Moreen katkaisee. Mattila. Ja nyt on Mattilalla tilaa edetä. Mattila päättää kuitenkin syöttää laitaan, jossa on sitten meitä puolustamassa. Mombilo. Mombilo syöttö maalivahti Viitalalle asti. Viitalan tähti hetki ensimmäisellä puoliajalla oli ehdottomasti torjunta Zenelin laukaukseen. Bah. Mombilo. Meite kääntää keskelle Heimoselle. HJK:n puolustus on erinomaisesti organisoitu juuri tällä hetkellä. Vaikeaa on edetä, kuten kuvaruutu näyttää. Ja vielä kerran alaspäin. Bah. Äijälä. Nyt on Alho vastassa ensimmäisenä peittämässä. Uudelleen pallo Baalle. Nyt löytyy Heimonen keskeltä. Mombilo. Onka pitää pallon omilla, hyökkäys ei kuitenkaan juurikaan etene. Nyt Koskinen hakee Jussi Vasara laidalta. Tim Väyrynen vaanii keskellä. Erotuomari Estranius ei anna kuitenkaan tätä puoliaikaa jatkaa enempää, vaikka tätä hän katselisi vaikka miten pitkään.
Ensimmäinen puoliaika Sonera Stadionilla on valmis. HJK johtaa Robin Luudin maalilla 1-0 ja maali syntyi vajaan 4 peliminuutin jälkeen. Hieno ensimmäinen 4-5 on täällä nähty. Upeaa Veikkausliiga futista. Romilo, ensimmäinen puoliaika pelattu 1-0 teille. Millainen puoliaika oli? No, aika tasainen ja tosi kiihkeä. Yleensä nämä paikalliskamppailut onkin Honkaa vastaan vähän tämmöisiä tasaista vääntöä, mutta onneksi me hoitamme nyt puoliajan jälkeen. Teit hienon maali heti ensimmäisen puoliajan alussa. Kerro vähän siitä. No, olisiko Alho tullut sieltä oikeasta laidasta, laittoi tosi hyvä keskityksen. Demba pääsi puskemaan tosi läheltä, Veska sai vähän käsiväliä. Sitten oli oikeassa paikassa oikeassa aika ja tyhjä maali. Pelaat tänään HJK-avauksessa. Kuinka hieno näyttöpaikka tämä sulle on? Tosi hieno, että harvemmin pääsee pelaamaan Suomessa 10 000 ihmisen eteen. Että ihan mahtava fiilis. Tuntuuko kentälle se, että tupa on täynnä? Totta kai tuntuu, että on se ihan erilaista, kun siellä on 10 000 kuin 3 000. Mitä pitää parantaa vielä toiselle puolelle? No ehkä meidän pitäisi olla vähän enemmän pidettyä palloa omille, että annetaan Hongan juoksuttaa. Mutta ei tosi hirveästi tarvitse muuttaa, että pidetään oma pää puhtana, niin se riittää. Kiitos, tsemppi. Kiitos. Suomen miesten korismaajoukkue teroittaa kyntensä 15. elokuuta Iso-Britanniaa ja 28. elokuuta Latviaa vastaan, kun koripallon huippuammattilaiset kohtaavat EM-kisakenraaleissa ensimmäistä kertaa Hartwall-areenalla. Tule kannustamaan Susijengi voittoon. Laitetaan Tanner tömisemään. Näin siinä Robin Lod. Hienosti haastattelija ehti myös tänne. Joo, ensimmäinen puoli on tosiaan pelattu. HJK hieman ehkä hallitsevampi osapuoli siinä.
Vielä maalin Tim Väyrynen 2-3 ja Jagubi vielä eli 5-1 U21 voitti. Tosiaan hienosti honkalaiset oli noissa peleissä esillä. Rasmus Schüller on HJK-pelimies, joka pelasi tuossa A-maajoukkueen ottelussa Sloveniaa vastaan. Ja nyt lähdetään kuuntelemaan Rasmus Schülleriä. Hieno ottelu A-maajoukkueessa Sloveniaa vastaan Turussa. Minkälainen fiilis jäi? No, kaikin puolin positiivinen fiilis. Onnistuttiin joukkueen tosi hyvin ja pelattiin hyvä matsi ja sitten kaiken päälle päätisin, niin itse kanssa pelasin hyvän matsin omasta mielestä, niin hyvä fiilis jäi. Paljon syö miestä, että et pääse tänään kentälle? No tosi paljon, että olisi tämmöistä on, mutta olisi se pelikielto voinut kuittaa jossain toisessa matsissa kanssa. Kyllä harmittaa, mutta ei voi mitään. Veikkausliigaa kausi 2013. Moni on kritisoinut, että on vähän tiukka tahti. Miten sä oot itse nähnyt sen? No kyllä mä oon aika samaa mieltä ton kritiikin kanssa, että se on ihan niin kuin aiheellista, että just tuossa keskikesä, kun oli niin kuin kaksi päivää välissä sit matsi taas, niin kyllä se vähän niin kuin syö sitä pelin laatua pois ja niin kuin pelaajilla on vaikea niin kuin tavallaan kanssa syttyä niihin peleihin, kun ne tulee niin kuin niin tiuhaa tahtia. Mä oon samaa mieltä sen kritiikin kanssa, että siihen pitäisi kyllä varmaan seuraaville vuosille saada jonkinnäköinen muutos, koska mä näen siinä asiassa niin kuin enemmän huonoja kuin hyviä puolia, että ne pelit on niin tiukasti siinä. HJK:n kautta on kritisoitu myös kovasti. Kuitenkin tilanne tällä hetkellä se, että olette liigassa toisena, 9 viimeistä ottelua ilman tappioa, niistä 5 voittoa. Paljon toi kritiikki syö? Te olette kuitenkin niinku ihan mestaruuskamppailussa täysillä mukaan. Joo, no me yritetään nyt vähän niinku sivuttaa se. Et totta kai se on helpompi pelaa, kun yleisö on niinku tai on semmoinen flow päälle, että se media kirjoittaa vaan hienoja asioita ja yleisö on hyvin mukana, mut ollut vähän niinku, kyllä tavallaan ollut vähän nihkeet, mut kuten sanoit, niin ollaan kuitenkin tuossa mestaruustaistelussa aika hyvin vielä messissä. Vähän kaksijakoinen kausi, mut nyt pitää tää loppu niinku kääntää vielä positiivisemmalle kannalle, niin sitähän tää on ollut taas ihan ok kausi. Siinä Rasmus Schüller. Schüller tosiaan myös yhtyi kritiikkiin liian tiukasta otteluohjelmasta. Sixten Boström on kritisoinut otteluohjelmaa. Myös Miksu Paatelainen on sanonut olevansa ei ole tyytyväinen ottelutahtiin. Mutta mikä sitten on parempi vaihtoehto? Virossa Nömme Kaljun edustamassa pääsarjassa pelataan nelinkertainen sarja 10 joukkueella, jolloin tulee 36 ottelua. Toki heillä on kuukauden pitempi otteluohjelma molemmista päistä, joka tekee 2 kuukautta lisää aikaa. Mut mikä olisi parempi vaihtoehto? Pistetään Twitterin kuumaksi, katsotaan mikä se voisi olla teidän mielestä. Seuraavaksi on vuorossa Ari Masaliinin haastattelu. Masaliina toimii siis pelaaja-agenttina ja Hongan erittäin, olisiko toimitusjohtaja väärä titteli, mutta toiminnanjohtaja ehkä oikea titteli. Lähdetään kuuntelemaan vähän Meite, Palazuelos ja myös Gideon Baa, erittäin kovat muuttajat, tai erittäin kovat Suomeen muuttajat. Käydään kuuntelemaan hänen ajatuksia. Ari Masaliin, Hongan kausi 2013. Voisi sanoa, että melkoisesta altavastaajasta koko liigan johtajaksi. Kuinka se nyt tolleen keikahti? No en mä tiedä keikahtiksi. Monet oli sitä mieltä keväällä, että me ollaan huonoja ja me pudotaan. Ja nyt moni sanoi, että tuli pari uutta, niin mitään meni näin. Mutta ei se ihan niin ole, että mä olin keväälläkin aika luottavainen. Mä sanoin, että tulee hyvä kausi ja mä veikkasin silloin, jos on dokumentti olemassa, että me ollaan kolmansia. Että ei tää hirveä yllätys. Meillä oli loistavat hankinnat juuri ennen kautta. Se Meite, Palazuelos ja Gideon Baa siihen. Kerro vähän herrojen tiestä Suomeen ja Honkaan. No mä ensin sanon, niin kuin monet sanoo, että hyvät säkää. Niin näin ei kyllä voi sanoa, että kyllä meillä on erinomainen scoutti Keith Richardson, joka on tehnyt mielettömän työn. Me ollaan käyty läpi yhteensä satoja pelaajia. Ja meillä on selkeä profiili. Me tiedettiin just tarkalleen, minkä tyyppisiä me haetaan. Et se ei ollut sillä tavalla sattumaa, mutta tietysti aina, että nämä onnistuu ylipuhua tänne
tämän tyyppiset pelaajat, niin se ei ole helppoa. Et tota, meidän kohdalla oli tilanne se, että me oltiin jo kutsumassa yhtä erittäin hyvää topparia, ja sitten Keith soitti mulle ja sanoi, että hän on jutellut Kieran Richardsonin kanssa, joka pelasi meidän kanssa maakaavissa Promitsissa. Ja sanoi, että meitä voisi olla halukas. Ja sitten se oli 2 päivää ja meitä oli meillä. Ja mä voin tähän sanoa, että rahasta me ei puhuttu. Ja tota, Ruben oli kans niinku sillä tavalla, että me hajotettiin tarkoituksella sen takia, että talouden tilanne on ollut ja erittäin tiukka. Me hajotettiin siihen, että me ei tammikuussa voida ottaa, me otetaan just ennen kauden alkuun. Ja Rubenin kohdalla kävi onne, että bulgarilainen seura meni nurin ja tota, vanhojen suhteiden kautta saatiin tietää, että Ruben on mahdollista saada. Gideonin kohdalla oli taas se, että se oli ihan skauttaamisen tulosta, että näiden satojen otteluiden ja erilaisen materiaalin perusteella, niin siellä oli voimakas vasenjalkainen vasenpakki, joita ei Euroopassa ole. Ja sellaisia sitten piti tarttua ja tässä nyt on sitten tulos tämä. Hienoja pelaajia kerta kaikkiaan. U21 mukana oli Hongasta vaikka kuinka monta nuorta. Kuinka hyvältä se tuntuu, että nuoria lupaavia pelaajia kasvaa Hongassa? On meillä Hannikon edusjoukkoissa, meillä on 15 nuorten maajoukkojen pelaajia. 21 mukana oli 6 tai 7. Tietysti se ei tunnu hyvältä, että Honka voitti Veissin 5-1 tällä viikolla. Eli just ennen tätä HJK-peliä, niin meillä on ollut kaikki pelaajat muualla, mutta niin on ollut tietysti HJK:llakin jokunen. Mutta onhan se upeata. Siis se on se, jonka takia niin tässä Hongassa tehdään työtä. Että siitä pitää olla ylpeä todella. Millainen tänään tosiaan HJK:ta vastaa Hongalla? Minkälaisen näet Hongan loppukauden ja otetaan vähän talouskuvioonkin? Minkälainen Hongan tilanne tällä hetkellä on? No loppukauskilpailusti, niin siinä on tietysti kysymysmerkki. Että mä olen kateellinen HJK:lle sillä tavalla, että niillä on 2 liigajoukkuetta. Meillä on 1 liigajoukkue ja 1 juniorijoukkue ja mä en väheksy heitä yhtään. Mutta ne on pelaajia, jotka on oikeastaan liigassa paljon pelannut ja kausi on pitkä, rankka. Kun tulee pelikieltoa loukkaantumisiin, niin me pannaan junnu kehiin ja junnut pärjää. HJK on vähän eri asia, että niillä tulee vastaaviin, niin panee kokeneet miehiin kehiin. Taloudellisesti mä sanoisin, mä oon nyt kauniilta vaan sanonut silloin vuosi sitten, että me oltiin totaalikusessa ja ei tää helppoa. Et siis tää on äärettömän rankkaa. Me ollaan pystytty tähän mennessä kaikki hoitaa. Jokainen päivä on uusi ja kyllä meillä on niin kova draivi päällä, me pyritään hoitaa tämä, mutta tämän päivän taloudellisessa tilanteessa niin en mä yritä sanoa, että loistavasti menee. Et taloudellisesti ei mene loistavasti, me ollaan hengissä. Masalin sanoin, Honka on hengissä. Stadion hankekin on kuulemma Tapiolaa hengissä, joka etenee. Saa nähdä, missä vaiheessa sitä ruvetaan rakentamaan. Tosiaan 4 pistettä on eroa näillä joukkueilla. Seuraavaksi HJK pelaa TPS:ää vastaan vieraissa, joka tarkoittaa sitä, että mikäli klubi ton matsin voittaa, tietysti voittaa myös tän, niin klubi menee 2 pisteellä ohi Hongasta. Eli hyvin, hyvin tiukkaa on näillä 2 joukkueilla kärjessä. Seuraavaksi mennään kuuntelemaan J.P. Jalon läpivetoa ensimmäisestä puoliajasta parhaat palat. Ja ottelun alkuminuuteilla pantiin heti täysi rähinä päälle. Tässä HJK rakentelee kaunista hyökkäystä. Oikealla laidalla Nikolai Alho näkee vapaana olevan Savicin. Viitala saa näppisen väliin ja paikalla on Robin Lund. Vastustamattomasti pallo verkkoon. Peli oli ehtinyt vanheta vajaat 4 minuuttia. Erinomaisesti tämän ottelun oikealla laidalla pelannut Alho keskittää. Tänään kärjessä oleva Savic pääsee puskemaan ja Viitalan näppien kautta pallo keskellä vapaana olevalle Robin Lundille ja tämän autiskelee 1-0. Yli 10 000 katsojaa sai herkutella hienoilla tilanteilla. Tässä niistä 1. Tapio Heikkilä pääsee puskemaan ja jatkamassa on vielä toinen toppari Valtteri Morel, joka ei ihan yllä palloon. Tässä vielä tämä hieno vapari uudelleen. Tapio Heikkilä ja keskellä Moren on tässä, mutta ei tiedä mitä sinne palloon, mitä ruumin osaa palloon venyttäisi. Hongalla oli omat mahdollisuutensa. Tässä 1 parhaista paikoista, Sampo Koskinen ja Väyrynen tulee sieltä taustalta, mutta ei aivan yllä palloon. Koskiselta nähtiin muutamia teräviä nousuja. Aina keskitykset eivät olleet näin herkullisia.
ja sai vierailija Honka kerran pallon maaliin. Tässä Mombilo painaa pallon keskelle ja lopulta Porokara liukuu pallon maaliin, mutta tilanne on paitsio. Jussi Vasara jaloista, tästä näin Mombilo ensiksi ja Vasara längistä, pallo menee Porokaralla ja Porokara tunkee pallon maaliin, mutta hän oli paitsio asemassa. Ja näin tilanne on ensimmäisen puolen jälkeen 1-0 HJK:lle. HJK on maajoukkuepelaaja, minkä vääryseltä hajosi tosiaan eturistisen menneellä viikolla. Lisäksi Jarno Parikka, VPS:n kärki, hajotti myös polvensa ja on pois loppukauden. Eturistiside plus kierrukka vamma. Sen jälkeen vielä sellainen uutinen, että Pekka Lyyski teki Saarelle maariaaminalaisten kanssa 2015 vuoden loppuun asti sopimuksen, eli pitkä paperi Lyyskillä siellä. Ja sitten vielä sellainen uutinen otetaan tähän väliin, että hyökkääjä Babadude Wusu, JJK, eli pohja niin kuin alimmaisena. Babadude Wusu lähtee JJK:sta Arabiemiraatteihin. Jos joku muistaa, kuka on Suomesta lähtenyt Arabiemiraatteihin, niin pistäkää tietoa. Itse en kyllä muista sellaista, mutta vuoden mittaisella sopimuksella lähti Wusu sinne. Katsotaan seuraavaksi muiden otteluiden tilanteet. HJK Honka 1-0, MyPa Inter 1-1 ja TPS VPS 1-0. Siellä VPS ilman Parikkaa nyt siis pelaamassa. Seuraavaksi lähdetään kohti toista puoliaikaa. Kärkikamppailu HJK Honka. Toinen puoliaika käynnistetään samoilla miehistöillä. Joukkueiden kokoonpanot toisen puolen alkuun nopeasti läpi. Illan tuomari on siis Matias Jestranius Paraisilta. 4 varoitusta ensimmäisen puolen aikana. Mattila, Heikkilä, Sumusalo. Siinä HJK varoitetut pelaajat. Markus Heimonen, Hongan varoituksen saanut pelaaja. Ja vierasjoukkue Honka. Maalilla pelaa Walter Viitala. Puolustuslinja on seuraavanlainen. 11, Ilari Äijälä vasemmalla. 2, Sampo Koskinen oikealla. Topparit Baa 3, Meite 19. Keskialueen kaksikko siinä toppareiden yläpuolella. Palatsu Elos 18, Heimonen 6, Jussi Vasara kärjen alapuolella numerolla 9, Roni Porokara vasen laita 33, oikealla Kevin Mombilo numerolla 14 ja kärjessä alati vaarallinen Tim Väyrynen numerolla 7. HJK maalilla Ville Valleen. Laitapuolustajat Sebastian Sorsa 27 oikealla, Mikko Sumusalo 21 vasemmalla, topparit 5, Tapio Heikkilä 3, Valtteri Moreen. Teemu Tainio 10, Sakari Mattila 25 ja Robin Lood 31 muodostavat keskialueen kolmion. Heistä kolmion kärjessä 31 maalintekijä Robin Lood. Vasemmalla 8, Erfan Seneli, joka juuri nyt kipittää sinne pallon perään. Ja oikealla 17, Nikolai Alho. Demba Savits 26, siinä HJK kärki ja HJK toinen kulmapotku tulee, kun toinen puoliaika on juuri pyörähtänyt käyntiin. Hongalla ei kulmia vielä tähän mennessä ole. Pallon takana on Seneli ja sitten alkaa se normaali töniminen maalin suulla. Ja tänään erotuomari on näyttänyt, että turhia tönimisiä ei paljon kannata harrastaa. Mattilalle pallo putoaa jalkaan, Mattila pelaa pallon eteenpäin. Ja onhan puolustus selvittää tilanteen, mutta samalla HJK saa oman mahdollisuutensa uuteen tilanteen rakentamiseen. Sorsa päättää kuitenkin toisin, hän työntää pallon maalivahti Valleenille. HJK-kapteeni nostaa pallon Demba Savitsia kohti. Alho. Alho pyrkii ohittamaan Gideon Baan, mutta Baan jalat käyvät nopeasti. Hän oli siinä jo menossa miinaan, mutta mitä vielä? Nyt Baan kaatuu ihan omia aikojaan ja pallo päätyrajan yli maalipotkulla jatketaan. Nuorten maajoukkueen U21:n toinen maalivahti Walter Viitala, siellä Jesse Joronen on tänä päivänä se maalivahti, joka enemmän pelaa. Siitä Viitala pallo peliin. Porokaran pään yli, sivurajalta yli. Sorsa. Lud. Mattila ei reagoi tarpeeksi nopeasti tähän. Palatsuelosilta syöttö näin Väyryselle. Väyrynen Porokaralle. Porokara siis se Hongan pelaaja, joka sai pallon maaliin ensimmäisen puolen aikana. Jestraniuksen pilli ei soi, vaikka Hongan pelaajat ja kannattajat niin odottavatkin. Palatsuelos pelaa tilanteen loppuun asti. Valtteri Moreen välissä. Nyt saa Mattila rauhassa ottaa pallon haltuunsa, mutta se rauha loppuu nopeasti. Ja yleisö alkaa elää voimallisesti tämän ottelun tunnelmissa mukana. Ennätysyleisö paikalla. Loppuun myyty stadion.
vajaat 11 000 katsojaa paikalla. Tseneli vastaan Koskinen. Tseneli tarjoilee Tainiolle laukaisun paikan. Ja Tainio pudottaa pallo vielä takatolppaa kohti, jossa Savic oli menossa. Menetti kuitenkin tasapainonsa eikä päässyt tähän tilanteeseen kunnolla mukaan. Siinä oli Teemu Tainiolla paikka nykäistä. Pallo maali. Tainio on tällä kaudella ampunut yhden osuman. Upean matkan jalkapalloilijana ja ihmisenä tehnyt Teemu Tainio, ikää 33 vuotta. Torniosta New Yorkiin ja siihen välille on sitten mahtunut vielä monen monta hienoa etappia. Jälleen Tainio. Tainio nosto, väliin Meite. Palazuelos tekee kovasti hommia Hongan keskialueella. Mattila kuitenkin rikkoo. Se tässä on huomioitava, että saattaa olla, että tänään nähdään vielä punaista tässä kärkiottelussa, koska 4 varoitusta ensimmäisellä puoliajalla. Heimonen on joutunut kovaan paikkaan tässä pelissä, mutta hän on ihan kelvollisesti oman tonttinsa klaarannut. Nyt olisi Savic vapaana, Mattila näkee sen. Mattilan potku kantaa, se kantaa suoraan Savicille. Savic, ja nyt on 2-0 kaikki saumat olemassa. Walter Viitala oikea-aikainen vastaantulo häneltä, se pitää numerot 1-0. Siinä oli Hongalla ripaus onneakin jo mukana. Ja nyt Viitala lähtee myöhään tähän tilanteeseen ja selvittää kuitenkin tämän. Savic näytti vaarallisuutensa edessä tilanteessa Mombiloa. Mombilolta pallo Vasaralle, Vasaran porokaralle. Sorsa nousee peittämään. Paikalle leikkaa laitaa myöskin Ilari Äijälä, Palazuelos. Ja tätä syöttöä ei Heimonen oikein ymmärrä. Se tulee hänen selkänsä taakse. Heimonen reagoi niin, että laidalta olisi omia tulossa. Sieltä ei tule ketään. Tässä puolestaan tulee Mattilan upean puolenvaihdon jälkeen. Demba Savic ohittaa Meiten. Meite saa siinä jotain väliin ja niin saa sitten lopulta Gideon Baakin. Ja näin pääsee Honka tästä tilanteesta säikähdyksellä. Jos Honka tämän ottelun voittaisi, joukkueiden välistä pisteeroa olisi 7. Jos HJK voittaa, pisteeroa on 1 ja HJK:lla 1 rästi peli. Mutta kierroksia paljon jäljellä. Väyrysen nosto putoaa maaliviivalle ja se menee lopulta maaliin saakka. Peli on 1-1. Tim Väyrynen, kauden 9. maali ja miten kylmäpäinen nosto. Se on tarkalleen harkittu, se on riittävän kova, se on pehmeä kosketus. Pallo maaliin iljettävän hitaasti. Tim Väyrynen jatkaa kovaa tahtiaan. 6. minuutti ottelun toisesta puoliajasta. Tämän hetken kuumin hyökkääjä tässä maassa on tämä mies. Tim Väyrynen, helpon näköinen nosto, mutta se on taitoa tämä. Heikkilä näyttää kädellään, että tilanne olisi paitsio ja Heikkilä lähtee liian myöhään torjumaan tätä palloa. Maali viiva on jo ylitetty. 1-1. Tim Väyrynen, 9. maali. Näin nousee Väyrynenkin tähän maalitilaston jaetulle kärkipaikalle, jossa nyt 4 pelaajaa. Pekka Sihvola on tehnyt tänään maalin ja lisäksi Demba Savic ja Ilja Venäläinen, kaikilla 9 maalia. Uusi luku on menossa nyt tässä ottelussa. Honka on noussut tasoihin. Palazuelos. Mattila. Sumusalo. Tainio näyttää, että anna tulla tänne. No tuleehan se, mutta se tulee Tsenelin kautta. Tainio syöttö takaisin Tsenelille ja Palazuelos pelaa kovaa. Pelaa oikein. Vasara. Vasara lähettää nyt pallon Morenin ja Väyrysen väliin. Sorsan pusku taaksepäin maalivahti Valleenille. 51. peliminuutti. Numerot muuttuvat 1-1. Maalintekijänä Tim Väyrynen.
Aikanaan Väyrysen ura Veikkausliigassa se käynnistyy mahdollisimman harmittavalla tavalla. Heti ensimmäisessä ottelussa käsi murtui. Nyt tulee kuitenkin HJK, Robin Lund, Heimonen vastassa. Zeneli lataa päin Koskista. Sumusalo heittämään. Hienoa, että peli, jossa on täysi torppa katsomossa, on tätä tasoa. Kiihkeä, hienoja tilanteita tarjoava ottelu. Todellinen huippumatsi, Meite. Mikä on Sorsan ratkaisu? Hän puskee pallon Nikolai Alholle. Porokanan edestä Alho uudelleen Sorsalle ja Sorsa keskelle. Palazzuelos päineen välissä. Sumusalo, Tainio matkaa maaliin vähän yli 20 metriä. Zeneli ahdasta on. Onko tilanne paitsi jo? Mattila pääsee kääntymään. Ja vaan heittäytyy pallon tielle Meite. Nyt on taistelu todella syttynyt. Näin Hongan puolustus selvittää tilanteen, mutta uutta tulee jatkuvasti. Nyt on Nikolai Alhon keskityksen vuoro ja keskitys lähtee. Zeneli, pallo haltuu Lund ja edessä on jälleen Meite. Sumusalo, vaikea pallo, Tainio selvittää sen, Heikkilä. Yleisö suorastaan riehantuu tämän tilanteen jälkeen. Nyt Hongan puolustustaistelu on menossa. HJK tulee jo neljännen kerran. Se rullaa oikeastaan tätä samaa hyökkäystä jatkuvasti. Joka puolelta tulee. Nyt käytetään koko arsenaalia. On luovuutta, on liikettä, on terävyyttä ja on varmasti sitä Buströmin kaipaamaa peli-iloakin. Ja kuka muistaa, että suomalaisessa liigaottelussa tunnelma olisi ollut tätä luokkaa. Vajaat 11 000 katsojaa ja tällaisia tilanteita. Aina saa joku Hongan pelaajista jotain väliin. Nyt Hongan on saatava rauhoitetuksi tämä peli. Sen pitää päästä itse pelin päälle. Sen pitää pystyä pitämään itsellään pallo, koska HJK vyöryttää nyt jatkuvasti valtavia tilanteita sinne Walter Viitalan vartioiman maalin suulle. Siinä nähtiin 4 todella tyylikästä terävää hyökkäystä, josta Honka selvisi juuri ja juuri. Mutta se selvisi ja peli on 1-1. Zeneli. Koskinen työtää pallon päätyrajan yli. HJK kolmas kulmapotku tänään iltana. Erfan Zeneli kulmalypulla. Robin Lund talustelee vastaan. Mattila jää jälleen sinne 23 metriin maalilta. On siellä kuitenkin täysin vapaana. Honka miehittää maalin edustan. Ja upea on Valtteri Morenin pusku, mutta se menee maalin katolle. Valtteri Moren, jolla ikää on 22 vuotta. Hän pelasi ensimmäisen ottelunsa HJK:n edustusjoukkueessa jo 18-vuotiaana. Sen jälkeen oli 1,5 vuotta murheellista aikaa. Eturisti sinne poikki ja monenlaista muuta vaivaa. Viime kaudella hän pääsi jälleen liigamiehistöön kunnolla mukaan ja teki ensimmäisen liigamaalinsa siinä kuuluisassa ottelussa Valkeakoskella, jossa pelattiin 2 palloa yhtä aikaa. Valleenille tulee kiire. Hänen pitkä potkussa se menee suoraan Gideon Baalle. Koskisen syöttö on heikko. Näin HJK pääsee jälleen palloon kiinni. Lund pelaa taaksepäin Mattilalle. Mattilalla on yllättävän paljon tilaa. Honka valuu melko alas tällä hetkellä. Puolustusmuuri on siinä rangaistusalueen sisäpuolella. Sorsa leikkaa keskelle ja sitten on vetopaikka jo Sebastian Sorsala. Jälleen blokataan tämä laukaus. Hongan pelaajat pelaavat kyllä valtavalla taistelumentaliteetillä. Ja Honka hyökkää. Nyt on Väyrynen. Tekeekö Väyrynen jo toisen osumansa tässä 5 minuuttiin? 10 305 on tämän ottelun katsojamäärä. Ja stadion on loppuun myyty. Hongan ensimmäinen kulmapotku. Tim Väyrysen vaarallisuus. Se suorastaan tuoksuu tänne selostamoon saakka. HJK on kassassa. Kilisee ja kahisee nyt mukavasti tämän ottelun jälkeen. 10 305 katsojaa ja Hongan ensimmäinen kulmapotku.
jääkö klubille jotain muutakin tästä käteen kuin pelkästään hilloa, niin sen aika näyttää. Tämä kulma tulee ja tulee ylärimaan meitä laukaus. Ja sen jälkeen Gideon pää! Uskomaton maali. Yleisö ja pelaajistakin suurin osa luulee, että pallo ei ole enää pelattavissa. Niin mitä tekee Gideon Baa? Gaanalainen uskomaton taituri. Hän vetää saksipotkulla numerot 2-1. Maali on Gideon Baan toinen osuma Veikkausliigassa. Ja tätä taikuruutta, tätä sirkusta sopii katsella. Ensimmäinen kulma. Ensiksi Meite ylärimaan. Ja tästä Gideon Baa. Häikäisevä, suorastaan uskomaton osuma. HJK on painanut 5 minuuttia. Sen jälkeen tulee Honka kerran ja sitten tulee Gideon Baa. Ja peli on numeroissa 1-2. 58 minuuttia. Tätä maalia voi näyttää ympäri maailman. Tälle pelille uskomaton käänne. 7 minuutissa Honka on kääntänyt maalin tappioaseman maalin johdoksi. Maalin tekijänä Gideon Baa. Ja jos olivat HJK-topparit tekemässä maalia tai yrittämässä maalintekoa ensimmäisellä puoliajalla, niin nyt Hongan topparit tekevät sen. Ensiksi Meite ylärimaan ja siitä ponnahtaneen pallon tempaisee loistavalla taituruudella verkon perukoille Gideon Baa. HJK takaajana ensimmäistä kertaa tässä ottelussa pallon Tainiolla. Tainio tippaa. Baa. Ja paikka Alholla. Alhon laukaus epäonnistuu, pallo on edelleenkin paniikkialueella. Todellisella Hongan epämukavuusalueella siinä lähempänä kuin rangaistuspilkku. Honkaan joutunut tekemään näitä paniikkipurkuja, mutta sillä ei tällä hetkellä ole merkitystä, koska Honka johtaa tätä ottelua. Loistavaa jalkapallonäytelmää Gideon Baan järisyttävällä osumalla. 2-1. Tseneli, Robin Luun vieressä. Tseneli hakee itselleen vetopaikan. Jälleen on Hongan puolustus edessä. Ja lopulta pikku paniikkiveto. Se lähtee maalintekijäkin. Entinen TPS-pelaaja Patrik Lomski on tasoittanut Turussa TPS-VPS-tilanteessa 1-1. Ja Turku. Väyrynen saa pallon. Porokara jää sinne taustalle. Väyrynen omalla härskiydellään aiheutti sen kulmapotkun, josta Honka siirtyy lopulta 2-1 johtoon. Väyrynen pelaa taitavasti ja järjestää jälleen kulman. Tim Väyrysen ilta kerrassaan hieno tähän mennessä. Tasoitus 1-1. Sen jälkeen hänen ansiostaan Honka saa ensimmäisen kulmapotkunsa ja siitä Baa mestarillinen taiturimaali. Nyt kulmalipulle lönköttelee Markus Heimonen. Ensimmäisestä kulmastaan Honka teki maali. Nyt toinen kulma, Heimonen. Nyt tulee matalana. Välissä on Sumusalo. Sumusalo nostaa pallon Helsingin taivaalle. Meidän Porokaran kimpussa on Sorsa. Porokara saa apuja, kun Palacios leikkaa tilanteeseen mukaan. Sorsa pysyy hyvin kyydissä mukana. Puikkaa pallon eteenpäin. HJK välttyy kulmapotkun. Kutkuttava, kihelmöivä puolituntinen on vielä edessä tätä loistavaa kärkipeliä. Äijälä pikku nosto, Tainio tappelee kuin parhaina aikoinaan. Nyt tulee kentälle Antti Mäkijärvi. Honka vaihtaa yhden täsmäaseensa peliin mukaan. Se tietää sitä, että Kevin Mombilo joutuu jättämään pelin kesken. Kentälle numerolla 10, 19-vuotias Antti Mäkijärvi, Hongan oma kasvatti.
Ja Kevin Mombilo siirtyy sivuun. Mäkijärvi joutuu heti myrskyn silmään. Palazuelos liukuu pallosta ohi. Tainio. Sumusalolta jälleen Tainiolle. Nyt prässää puolestaan Honka varsin vahvasti. Numerot 1-2. Sarjajohtaja ei anna mitään ilmaiseksi. Honkahan on erikoistunut tällä kaudella maalin voittoihin. Niitä on todella paljon. Se kertoo joukkueen kovasta taisteluhalusta. Alho. Alhon harhautus. Äijälä. Ja Alho pudottaa pallon sinne maalille. Viitala napsii kuitenkin pallon korkeuksista. Saa pienen tärskyn polveensa, mutta se on lähinnä tämä kipu kosmeettista luokkaa. Ulospotku on varsin heikko ja samalla juuri kentälle tullut Antti Mäkijärvi rikkoo Sakari Mattilaa. Erotuomari Estranius on pitänyt kortit visusti piilossa tämän toisen puoliajan aikana. Ensimmäiseen 25 minuuttiin 4 varoitusta. Ja jos se näillä menee, niin silloin miehen taktiikka, siis tuomarin taktiikka on onnistunut. Hän on saanut ilkeydet pois. Harvoin se alun kortituksella näin menee, mutta toistaiseksi se on mennyt ja hyvä niin. Mattilalta palloa Morenille, Sorsa. OJK:n pasmat sekosivat selkeästi tämän Bain maalin jälkeen. Ennen sitä HJK:lla valtava painostus päällä. Ja kesken kaiken Väyrynen irti. Veto blokattiin. Päätyrältä pallo yli kulmapotku ja Maatikin 2-1. Ja nyt on Robin Luurilla paikka ampua illan toinen. Meite katkaisee. Ja Meite läksyttää siinä nyt nuorempaa kaartia. Se on HJK:n neljäs kulma tämä. Erfan Ceneli kulmalipulla. Samalla HJK:n vaihtopenkillä ainakin Mikael Forssell on ollut liikkeellä. Ja se tulee Tainio! Maalintekijän Teemu Tainio! Pikku siivu kulmasta, Cenelin mainioista kulmasta ja peli on 2-2. 65 minuuttia pelattu, Tainion toinen maali tällä kaudella. Ja miehen veikkausliigauran kuudes maali. Ja Tainio on pelannut veikkausliigassa ainoastaan 35 ottelua. Tässä näin. Tainion hieno pusku. Se yllättää Walter Viitalan. Ja nämä joukkueet tarjoilevat kyllä paikalla olevalle yleisölle sellaisen herkkupalan, todellisen makupalan. Ceneli maalisyöttäjänä, se on Cenelille jo tämän kauden 7. maalisyöttö. Tainio nopeasti eteenpäin. Savic ei ollut aivan ajan tasalla tässä. Väyryseltä pallo näin Heimoselle. Heimonen hukkaa oman tilanteensa. Alhon nopeus on hieman liikaa Heimoselle. Äijälä pudottaa pallon näin Baalle. Ja kylmäverisesti harhauttelee siinä sivurajan tuntumassa Gideon Baa. Mies, joka vei vajaa 10 minuuttia sitten joukkueensa 2-1 johtoon, mutta Teemu Tainio tasoitti ottelun 2-2. Mäkijärvi Palazuelosin pusku ei mene omille. Mattila on välissä. Mattilalta Luudille ja Palazuelos välittömästi ahnaasti vastustajaan kimppuun. HJK pystyy pitämään pallon edelleen. Sorsa. Sorsan siirto viereen. Nyt tuntuu Ceneli olevan joka puolella. Mattila, Tainio. Sumusalo on noussut puolustajan paikalta. Leikkaa tähän tilanteeseen ja on päästä jopa kiskaisemaan maalia kohti.
Hojikon kannattajat raivoissaan tuomaristolle, joka näyttää tästä lopputulemaksi maalipotkua. Sumusalo tulee hienosti tilanteeseen ja siinä nyt valitettavasti on sen verran ukkoa edessä, ettei tästä lopullista totuutta ainakaan meikäläinen saa irti, mutta se on vielletty ja se tilanne oli ja meni. Moreni tehokas katko. Palasuelos. Valtava työmäärä tässä ottelussa. Dramaattinen taisto. Minkälaisen lopun saamme vielä katsottavaksi tälle ottelulle. 2-2 numero. Väyrynen, Koskinen. Koskinen jatkaa pallon näin laitaan. Porokaralta pallo Heimoselle. Mäkijärvi maalinteko paikalla, mutta välissä on kuitenkin Sorsa. Äijälän kuti, se menee keskelle. Heikkilä katkaisee. Mattila vastassa Palazuelos. Ja nyt tulee kovan näköinen kolari ja kolhu, kun Palazuelos ja Mattila kolaroivat siinä. Ja Rubenia tilanne naurattaa. Espanjalainen 30 Palazuelos on lähtöisin Santanderista, kiertänyt paljon, pelannut Espanjassa, Kreikassa, Skotlannissa, Haatsissa 4 vuotta, 114 peliä, ja miehen edellinen keikka oli aika ihmeellinen. Se oli Bulgarian Potev Plovdivin, jossa koko seura meni nurin, ja siitä retkistä Suomessakin on kirjoitettu monta mielenkiintoista tarinaa. Seneli ehtii välillä seistä vähän ratikmaiseen tyyliin pallon päälläkin jo. Bah. Äijälä Mäkijärvelle ja Mäkijärvi nostaa pallon Porokaralle. Porokara kirmaa pallon perään. Sumusalo on peittämässä. 20 minuuttia kärkiottelua jäljellä. Täyden katsomon edessä. Äijälä Mäkijärvi keskellä energisenä. Odottelee palloa. Mäkijärvi on ehtinyt pelata vasta vähän aikaa tässä ottelussa. Hänet vaihdettiin siis Kevin Mombilon tilalle ja Mäkijärvi tuli vasemmalle puolelle. Porokara siirtyy oikeaan laitaan. Väyrynen. Väyryseltä nopeasti Vasaralle eteenpäin ja Vasara takaisin Väyryselle. Nyt kosketus on kova. Heikkilä katkoon. Loistava syöttö Tainiolta Luudille ja Luud pystyy pelaamaan vielä Zenelille. Savic on laidalla, Luud on keskellä ja Zeneli on tässä ja pallo on katsomossa. Ja nyt on Markus Heimonen pannut kaiken sekaan tähän peliin. Niin kuin nuoren miehen tietysti on syytäkin tehdä, kun näihin kehiin pääsee. Kastriot kastraatti, 7 maalin mies tältä kaudelta, on valmis hyppäämään peliin mukaan. Ja kaikkensa antaneena kentältä pois Markus Heimonen. Hieno veto Heimoselta tänään. Millä tavalla Lehkosuo nyt positioi pelaajansa tämän vaihdon jälkeen, niin sen aika näyttää. Kastraatin kausi oli vaikea. Hän joutui vastuulliseksi hyökkääjäksi Honkaan, jonka hyökkäyspeli ei toiminut alkukaudella. Paljon pudotettiin Kastraatin harteille siitä, mutta hän on näyttänyt kuitenkin olevansa todella taitava, hyvä pelaaja. Maalimäärä on hieno 19-vuotiaalle Kastraatille. HJK kasvatti. Näissähän porukoissa näitä pelaajia on todella paljon, jotka ovat edustaneet päivän vastustajaa aiemmin. Ojikorikkeen jälkeen Jestranius viheltää tästä vapaapotkun vierasjoukkueen Hongalle, sarja kärki.
saa mahdollisuuden. Mäkijärvi on todellinen spesialisti vapaapotkuissa. Mäkijärvi vetää kengän nauhat kiinni ja yleisö hermostuu. Aikaa kuluu. Tuomari Estranius noteraa varmasti tämän. Ja nyt on maalivahti. Viitalallakin joku ihan oma show menossa. Näin Mäkijärven kierteinen pallo. Se putoaa sinne rangaistusalueen sisään. Kulmapotku on tästä. Seuraava jatkumo. Hongan kolmas kulma. Ja Mäkijärvi saa vetää kilometrejä tässä. Vasemmalta puolen leikkaa Antti Mäkijärvi sinne oikealle kulmalipulle. Ja HJK:lla on varmasti pieni tärinä päällä. Ensimmäistä kulmasta siis Honka teki sen ideon vaan järkyttävän maalin. Saksipotkulla maalin kattoon. Ville Valleen pomppii hermostuksissaan maali viivalla ja ylärimassa käy pallo jälleen. Se käy Valleenin sormien jälkeen siellä. Ojikolla on paniikki päällä. Tässähän tämä tulee sitten uudestaan. Se on jälleen Meite, jonka pää heiluu korkeimmalla. Meite puskee pallon pompun kautta. Sen jälkeen Valleenin kourat väliin ja uusi kulma. Nyt vaihdetaan puolta. Mäkijärven kulmissa valtava kierre. Ja HJK on maalin suulla. Siellä on elämää ja tämä tulee päätyrajalle saakka. Nyt on Savits puolustamassa omaa maaliaan. Päätyrajalta hän selvittää tämän tilanteen. Puskee kulmalipun tuntumasta pallon sivurajan yli. Hongan vahva painostusjakso on menossa. Sampo Koskisen paikka lingota pallo sinne 16 alueen sisään. Siellä on Porokara ensimmäisenä odottelemassa palloa. Kastraatti Väyrynen kaksikko. Kummallakin maalivainu kunnossa tällä hetkellä. Molemmat siis maalintekijöinä U21 karsintaottelussa Velsiä vastaan. Kastraatti teki yhden, Väyrynen kolme. Nyt on puolestaan HJK:lla vaikea saada juonesta kiinni. Onkaan pelannut vahvasti viimeiset minuutit. Tainio, Tainiolta loisto ottelu, mutta nyt kramppaa Tainiotakin. Alho ja Äijälä, seuraava taistelupari. Äijälä työntää hiukan selästä, mutta tuomari antaa peliin kuitenkin jatkua. Sorsa nousee päätyrajaa kohti ja Sorsa yrittää kaivaa palloa niin, että HJK saisi kulman. Hän onnistuu tässä. HJK viides kulmapotku. Edellistä kulmastaan HJK teki maalin ja sen teki Teemu Tainio. Silloin pallo etu kulmalle, Tainio nousi korkeimmalle. Tämä kierteinen pallo tulee vähän samalla tavalla, Tainio hakee tämänkin. Uudella kulmalla kuitenkin jatketaan. Sitä eivät Hongan pelaajat sulata. Aivan samalla tyylillä Tainio hakee tämänkin pallon siitä etunurkasta. Tainio on saanut todellisen Tornion terrierihengen päälle. Loistava tunnelma ottelussa vartti jäljellä. 2-2. Kärkipelin numerot. Kierteisenä yli kaiken. Tätä ei saa edes Demba Savits haltuunsa. Ja niin tilanne rauhoittuu jälleen hetkeksi. Kumpikaan ei suostu näköjään häviämään. HJK:lla 9 viimeistä ottelua ilman tappiota. Hongalla 5 viimeistä ilman häviötä. HJK on sortunut tasapeleihin viimeisen parin kuukauden aikana, mutta kuten alussa sanoin, niin HJK on viimeksi hävinnyt ennen juhannusta ja se on hävinnyt juuri Hongalle. Koskinen odottelee kauan. Lopulta heitto Meitelle. Palazuelos. Gideon Ba. Ba nosto. Moreno.
voittaa kaksin taistelun Väyrysen kanssa ja tuomari Estranius viheltää tämän vapaaputkun HJK on eduksi. Nypa Inter 1-1 tilanteessa, kuten myöskin TPS-VPS. Kaikki kolme illan ottelua tasatilanteessa, mutta vartti jäljellä. Sumusalo, Tainio. Ongan puolustus valuu jälleen varsin alas siihen 16 alueen tuntumaan. Se jättää HJK:lle näin keskialueelle tilaa hyökkäysten rakenteluihin. Mattila ei pääse keskittämään. Alho valtavalla nopeudella. Pari ensimmäistä askelta sen jälkeen Mattila. Mikä loistava maali! Robin Hoodin toinen. Näin iskee Robin Hood toisen kerran. Nuoli on viritettynä. Mattila täräyttää keskelle ja Robin Hood 3-2. Ja tämän jälkeen pitäisi jokaisen klubin kotimatsin olla loppuun myyty. Nuoren miehen unelma täyttyy tässä rytinässä upean yleisön edessä. Kaksi loistavaa maalia. Gideon Bah, Hongan toisen maalin tekijä, jää tilanteessa kakkoseksi. Sakari Mattila syöttö keskelle ja Robin Hood 3-2. Nyt peliä pelattu 79 minuuttia. Se oli Mattilalta rohkea, hieno, kova syöttö. Ja Lud monoineen välissä. Nyt numerot 3-2. Tämä ottelu, josta ei puutu mitään. Hyvä viikko suomalaiselle jalkapalloilulle on saamassa todellisen huippulopun. Honka ei ole kuitenkaan viimeistä sanansa sanonut. Hän pelaa Vasara pallon taaksepäin. Väyrynen uudelleen Vasara. Vasara pystyy siihen keskelle. Tämä pallo kuitenkin suoraan Valleenille. Nyt alkaa jännitys. Tällä stadionilla ollaan jo käsin kosketeltava. Bah. Vasara pelaa itsensä keskeltä vapaaksi. Tässä on kuitenkin Savic. Lund! Ja onko hat-trickin aika? Robin Lund pelaa elämänsä pelin. Hän ohjaa pallon tolpan juureen. HJK johtaa tätä ottelua 4-2. Ja Robin Lund tekee hat-trickin edellisestä maalista. Vain puolitoista minuuttia jo sitäkään. Vasurilla hallittu pikkuohjaus tolpan juureen. HJK johtaa ensimmäistä kertaa tätä ottelua kahdella maalilla. Tilanne 4-2. Ja tämä mies Robin Hood on tehnyt kolme osumaa. Aiemmalla uralla Hoodilla maaleja koossa 4. Nyt tulee 3 lisää. Neljä kaksi. Savicin taiturimainen syöttö. Ja Lund viimeistelee. Walter Viitala on voimaton. Bae ei ehdi tähän tilanteeseen enää mukaan. Todellinen kansanjuhla menossa Sonera stadionilla. Ja HJK on ilmoittautumassa jälleen tähän kärki kahinaa kunnolla mukaan. Nyt on terävyyttä ja iloa. 20-vuotias Robin Hood huippuvireessä. Mikael Forsell hetken kuluttua peliin mukaan. Hoho, mikä näytelmä. Kuusi maalia nähtynä. Kastraatti. Edeltä pallo laitaan, Väyrynen on kyttäämässä keskellä. Nyt reagoi Zeneli vähän hitaasti tilanteeseen, mutta Lund tulee jälleen HJK pelastajaksi ja siirtää pallon Zenelille, joka on täydessä vauhdissa laidalla.
Välimatkat ovat kasvaneet. Yhtäkkiä kentällä on valtavasti tilaa ja nyt tulee Zeneli päätyyn. Ja Alho keskellä, mutta liiaksi menee eteen tämä syöttö. Alho ei millään ehdi tilanteeseen. Baa on ollut kentän sivustassa jonkin aikaa. Gideon Baa käsi pystyssä. Hän saa luvan Jestraniukselta vai saako tulla peliin mukaan. Jestranius näyttää nyt, että ole hyvä, hyppää peliin mukaan. Näin Honka täydentää joukkojaan. Tulosvedon kerroin tällä hetkellä 4-2 siis. Antaa 65 ja risat, mutta onko tässä vielä kaikki? Pallo keskelle sinne HJK:n puolustukseen ja Hongalle tilanteesta toisen puolen ja koko ottelu viides kulmapotku. HJK:lla näköjään kaksi vaihtoa valmiina. Nikolai Alho, hieno ottelu tänään. Kentältä pois. Kentälle Mikael Forsell. Tilillä 6 maalia tältä kaudelta. Toinen vaihto on siellä hetken kuluttua odotettavissa. Joel Perovu on hyppäämässä peliin mukaan. Ja tässä Hongan viides kulma kierteisenä tulee ja se tulee hyvin siihen. Jälleen siellä on pitkin pituuttaan Gideon Baa, joka jaksaa kyllä rullata. On ollut kyllä varsin lähietäisyydeltä seuraamassa myöskin HJK:n maaleja. Joel Perovuo on HJK:n seuraava kentälle tuleva pelaaja. Boströmiltä tulevat vielä viimeiset ohjeet. Seuraavan katkon aikana todennäköisesti klubi vaihtaa. Palazuelos ja Lud taisteluparina. Pallo kuitenkin Hongalle. 4-2 taululla Antti Mäkijärvi. Mäkijärven harhautus toisella puolella. Väyrynen vapaana ja sinne pallo tulee, mutta Väyrynen ei millään ehdi. Kierrettä on sen verran, että pallo on päätyrajasta yli ennen aikojaan. Ja niin vaihtaa myöskin Lehkosuo PSV:n testissä. Mainiosti viihtynyt Younes Rahimi, vasta 18-vuotias taituri, joka pari vuotta sitten tuli juuri HJK:sta. Tulee peliin mukaan. Jussi Vasara kentältä pois. Younes Rahimi numerolla 25 kentälle. Sakari Mattila kentältä pois. Joel Perovuo kentälle. Mattilalta kertakaikkisen upea syöttö. Ludin toiseen ja HJK:n kolmanteen maaliin. Vaihtoruletti rikkoo tätä peliä tällä hetkellä täydellisesti, mutta 4-2. Siinä tämän hetken numerot. Ja Hongalla ei tietysti mitään muuta mahdollisuutta kuin lyödä kaikki yhden kortin varaan. Ottaa riskejä, hakea kavennusta keinolla millä hyvänsä. Se antaa HJK:lle mahdollisuuksia lisäosumiin. Sorsa pelaa Morenille pallon. TPS VPS nyt tilanteessa 2-1. Toppari Jani Tanska on tehnyt kauden toisen maalinsa. Tainio Lud keskellä vapaana. Ludilta pallo näin laitaan Zenelille. Sumusalo, Tainio. Ja Tainio nostaa pallon vielä sinne sivurajan tuntumaan, mutta Hongalle tuomitaan heitto. 86 minuuttia on täynnä. Ludin hätrik on syntynyt tänään seuraavalla tavalla. 4 minuuttia ensimmäinen osuma, 77 minuuttia toinen ja 79 minuuttia kolmas. Siinä ensimmäisen ja toisen Ludin maalien välissä Teemu Tainio teki HJK:n toisen osuman. Tim Väyrynen ja Gideon Baa vastasivat Hongan toistaiseksi ainoista maaleista. 4-2 taululla Antti Mäkijärvi, vapaa potku. Ja näissä vapaapotkuissa niissä on uskomaton kierre. Ja tämäkin tulee upeasti sinne HJK:n puolustuksen keskelle, paniikki nosto. Pallon käy kuitenkin hakemassa illan ehdoton sankari Robin Lud.
Hongalla on valtava henki päällä edelleenkin, vaikka joukkue on kaksi maalia perässä. Hongan iskukyky, se on ollut huippuluokkaa tällä kaudella ja varmasti tässä jäljellä olevan 90 kierroksen aikana tullaan näkemään todellinen taistelu. Olisiko Sampo Koskisen paikka ladata numeroiksi 4-3? Paikka on, mutta tulosta ei tule. Kulmapotku sen sijaan tulee. Sampo Koskinen tällä kaudella ei vielä maalia. Viime kaudella kaksi maalia, ne muistaakseni pilkuilta. Vallenin hyvän torjunnan jälkeen jälleen Antti Mäkijärvi kulmalipulle. Taas on ehtinyt pari minuuttia vierähtää. Ja jos Honka haluaisi nousta tasoihin, se tarvitsisi tästä kulmapotkusta kavennuksen 4-3. Mäkijärvi, kierteinen pallo siihen, Meitte ei pääse palloon kiinni. Siitä lähtee Ilari Äijälän epätoivoinen kuti, se nousee korkeuksiin. Voisi sanoa, että kerrankin suomalaisessa liigajalkapalloilussa todellinen täysosuma. Tämä on ollut täydellinen ottelu täydelle stadionille. Yhdellä sanalla täysosuma. Mäkijärvi, Palazuelos, Castrati. Vielä kerran lähtee Sampo Koskinen laidalta liikkeelle. Porokara on keskellä. Siellä on myöskin Rahimi ja siellä on Väyrynen. Taitavasti ottaa Jonas Rahimi pallon haltuunsa. Rahimi lähtee palloa vastaan. HJK:n puolustus seisahtuu. Kulmalipun tuntumasta heitoksi menee tämä. Koskisen heitto. Meitekin on ylhäällä tilanteessa. Palazuelos. Espanjalaisen ratkaisu on tämä pallo Antti Mäkijärvelle. Mäkijärvi syöttö keskelle. Rahimi. Rahimin harhautukset ja ahdasta on kovin ahdasta. 90 täynnä hetken kuluttua. Valleen näyttää, että ei välissä nyt suurempaa kiirettä mihinkään ole. Ei edes maalintekoon, koska pisteet ovat jäämässä HJK:lle. Forssell ja Forssellia vasta Sambaa. Sorsan pusku eteenpäin, Forssell perään. Baa. Ja Baa ottaa vierestä Meite mukaansa. Syöttö on kuitenkin epätarkka ja niin joutuu Meite steppailemaan aikansa ennen kuin saa pallon haltuunsa. Castrati lähtee pystyy juoksuun, tulee vahvasti Perovuon vastassa. Näin Honka saa jälleen jonkinmoisen mahdollisuuden. Pallo edelleen pelattavissa ja HJK on heitto. Neljä minuuttia. Siinä on lisäajan pituus. Ja siitäkin riemusta on pelattu jo lähes ensimmäinen minuutti. Forssell. Nyt on HJK:lla miestä ylhäällä. Se saa ylivoiman hyökkäyksen. Tähän 5-3 vastaan tulee HJK. Tilanne on oikeastaan 5-2 vastaan. Mutta mikä on Zenelin ratkaisu? Zeneli nostaa keskelle Äijälä. Ja Äijälä oli se ratkaiseva pelaaja. Tässä hän selvittää kylmästi tilanteen. Hyvin vähälle peliajalle HJK:ssa tällä kaudella jäänyt Sebastian Malmström on ottelun viimeinen vaihto. Viime kaudella erinomaisia otteita väläytellyt Sebastian Malmström vaihdetaan vielä kentälle. Ja Erfan Zeneli, yksi illan ehdottomista onnistujista, kentältä pois. Malmströmillä vain 13 ottelua tilastoissa tällä kaudella. Viime kaudella 30 peliä, 5 maalia, 4 maalisyöttöä. Nyt Malmström pääsee aistimaan tätä loistavaa tunnelmaa vielä viimeisten minuuttien ajaksi. Pari minuuttia pelataan vielä, HJK kulmapotkulla jatketaan. Robin Lund, kentän kuningas, juoksee tässä. Jonas Rahimia kiinni. Mäkijärvi, puolenvaihto vähän sinne päin, Koskinen. Koskinen joutuu pieniin ongelmiin. Forssell
Forsellia vastassa tilanteessa Gideon Bah, joka joutuu rikkomaan. HJK ottaa pisteet, sen voi tässä vaiheessa sanoa, ja HJK nousee pisteen päähän Hongasta. Jos edellisestä HJK vieraspelistä Interiä vastaan valmentaja Boströmkin totesi, että peli oli täyttä skeidaa, niin tänään se on ollut sitten ihan toista ääripäätä. Kysytään vaikka miltä kriitikolta, niin loistava näytelmä on viittä vaille valmis. Rahimi ja Heikkilä. Heikkilä katkaisee. Yksikään ei täältä ole tänään poistunut ennen kuin tämä peli päättyy. Täällä on vielä täysi katsomo paikalla ja luukuillakaan ei juuri liikettä ole. No nyt kiireisimmät lähtevät, kun viimeinen minuutti tästä ottelusta käynnistyy ja vielä on Hongalla hyvästä paikasta vapari. Honka uskoo ja luottaa vielä siihen, että tästä vielä maalia sen jälkeen mitä vaan. Aika on käymässä kuitenkin olemattomiin. Meite on ollut vaarallinen. Hän on kahdesti näistä erikoistilanteista puskenut pallon ylärimaan. Koskinen näytti välillä siltä, että käsivarsikin oli siinä mukana tässä pallon haltuunotossa. Ja jos tässä on niitä katsojia mukana, jotka ette ole kaikkia maaleja nähneet, niin vielä ottelun päätyttyä on mahdollisuus nähdä kaikki kuusi upeaa täysosumaa. Nyt on vähissä ja yleisö nauttii. HJK-kannattajat hytkyvät, rytkyvät ja huutavat, minkä jaksavat tällä hetkellä. HJK on ottamassa tässä hienon revanssin edellisestä Honka tappiostaan. Vielä pallo Forsellille. Forsellin meno pysähtyy Manströmin ohi. Honka pelaa pallon Porokaralle ja Porokara keskelle Mäkijärvelle. Toinenkin laitaan auki. Meite on noussut sinne oikealle laidalle. Tässä on Kastraatti. Meite toisella puolella vapaana. Kastraatti hakee puolen vaihtoa, mutta tämä tulee. Se tulee kuin tuleekin sinne Meitteelle saakka. Meite ottaa päädyssä pallon haltuunsa. Väyrynen on keskellä. 4-2 on taululla ja viimeisiä sekunteja tästä ottelusta pelataan. Tuleeko keskitystä koskaan vai soiko pilli ennen sitä? Keskitys blokataan ja nyt soi pilli. Matias Jeströnius on tuominut tämän ottelun ja huipputaistelu. Se on päättynyt. Olemme nähneet kerta kaikki sen loistavan jalkapalloottelun, joka päättyy HJK:n 4-2 voittoon. Parempaa ei voi toivoa ja tämä mies on saanut nyt unensa käymään toteen. Robin Lund tässä täyden katsomon edessä hat-trick. HJK nousee sarjan kärjessä pisteen päähän Hongasta ja sillä on ottelu rästissä. Eli taistelu jatkuu kiivaana. Hongalla oli mahdollisuus lähteä karkumatkalle. Honka pelasi hienon ottelun, mutta sen toiveet eivät tänään täyttyneet. Siitä piti huolen erinomaisesti pelannut HJK. Ja Hongan pelaajilla näyttää olevan hiukan erimielisyyksiä siitä, miten tämä homma meni. No, sitä tuskin muistellaan enää huomenna. Selostamosta palaa ääneen vielä maali kavalkaadin merkeissä.
Sixten Boström, hieno voitto. Upeat 3 pinnaa kotikentällä kärkikamppailussa. Minkälainen ottelu oli? Intensiivinen, paljon tapahtumia. Mun mielestä oikein hieno kärkikamppailu. Me oltiin mun mielestä sen verran parempia tässä pelissä, että me ansaittiin tämän voitto. Että jos katsoo maalipaikkoja, niin kyllä meillä niitä oli. Ja itse asiassa läpi niin koko pelin. Loistava suoritus pelaajilta vahva kontrolloitu ja oikein hieno. Millainen oma latinki oli tähän otteluun? No joo, ehkä vähän ekstra tietysti, kun on tupa täysi ja Honka vastassa kärkikamppailu, niin tietysti varmasti se meillä kaikilla on niin kuin, vähän niin kuin ekstraa. Jo nämä paikalliskamppailut on aina vähän ekstraa mutta meillä oli hyvä ja luottavainen olo heti tai ennen peliä jo ja suoritti tästä oikein hienosti. Honka liivahti 2-1 johtoon toisella puoliajalla. Uskoitko koko ajan, että nousette? No, itse asiassa tämä kuulostaa nyt tietysti on helppo olla niin kuin näin jälkiviisas ja mä voisin sanoa tässä ihan mitä vaan. Mutta mä olin itse asiassa aika rauhallinen, koska meillä kuitenkin oli niin paljon niitä paikkoja mulla oli itse asiassa aika rauhallinen olo ja levollinen olo siinä kohtaa. Et tietysti ei koskaan halua, että vastajoukkue menee johtoon, kun johdetaan 1-0 puoliajalla hyvä nousu ja tämä on varmaan niin kuin erittäin hyvä niin kuin pohja nyt meille siihen, että niin kuin jatkaa tästä eteenpäin. Sankareita on kiva nostaa. Robin Lodge sanoi puoleen ja haastattelussa, että hänellä on tänään hieno näytön paikka. Miten hän vastasi haasteeseen? No itse asiassa me keskusteltiin ennen peliä siitä ja mä sanoin, että Robin on pelannut niin paljon, että nyt on niin kuin sen aika, että nyt niitä maaleja rupeaa tulemaan. Että hän tekee niin paljon niitä harjoituksissa, nyt se on niin kuin myöskin saatava peleihin mukaan ja suoritu loistavasti. Kiitos, paljon onnea. Kiitos. Ja ottelun puolitusina maalia, ne tulevat tässä. Vain 3 minuuttia pelattu. Alho, Savits, Viitala näppäinee väliin ja Robin Lund antaa tässä osviittaa siitä, mitä on tulossa. Alhon laidalta hieno keskitys Savitsin pusku ja tässä Luudilla on helppo työ panna pallo maaliin. Tämä oli ensimmäisen puolen ainoa osuma. Paikkoja toki molemmilla joukkueilla oli ja tässä näyttää Tim Väyrynen taidokkuutensa. Nosto Tapio Heikkilän ohi siitä ja maalivahti Ville Valleenin yli. Peli on numeroissa 1-1. Peliä pelattu 6 minuuttia toiselta puoliajalta. Tämän maalin jälkeen oli HJK:lla valtava painostuskausi. Mutta mitenkä hän kävi? Koko sen touhun keskellä sai Honka kulmaan ja Gideonpaa kiskaisee. Loistava saksipotku ja peli on yhtäkkiä vierasjoukkue Hongalle 2-1. Vain 7 minuuttia edellisestä maalista. Meite kahdesti pusku toisella puolella ylärimaan. Tämä menee kuitenkin maalisyötöksi. Ja Gideonpa huudattaa Honka kannattajia. Varsin lyhytaikainen on juhla. Teemu Tainio ja peli on 2-2. Maalisyöttäjänä Erfan Ceneli kulmapotkusta. Teemu Tainio 2-2. 7 minuuttia edellisestä maalista. Tässä vaiheessa jännitys oli tiukimmillaan. Yksi mies nousee ylitse muiden. Sakari Mattila, upea syöttö. Ja esiin tulee Robin Lund ja tempaisee numeroiksi 3-2. Miehen tämän illan toinen osuma. Se tulee upealla tavalla. Hienoja maaleja, loistavia suorituksia. Robin Lund, illan ehdoton kingi. Eikä tässä ole vielä kaikki, vaan tässä tulee vielä kirsikka kakun päälle. 2 minuuttia edellisestä ja Robin Lund vierittää pallon maaliin. Loppunumerot HJK:lle 4-2. Loistavan syötön tähän ottelun viimeiseen osumaan tarjoilee Demba Savic. Tämä oli Robin Lundin päivä. Kerta kaikkiaan hieno päivä Robin Lundille ja suomalaiselle fudikselle ylipäätään. Tosiaan Töölössä Sonera Stadion tupaten täynnä.
viimeiseen paikkaan asti myyty loppu. Täytyy sanoa, että itse istuin tuolla toimittajien kanssa, harvoin sitä toimittajat kihisee oikein jännityksestä, että miten tässä ottelussa käy. Hieno matsi, toivottavasti tätä saadaan lisää Suomi Foodikseen. Katsotaan seuraavaksi tulokset tältä kierrokselta. HJK, FC Honka tosiaan 4-2, MyPa Inter 1-1 ja TPS VPS 2-1. Seuraavat ottelut, korjataan sarjataulukkoon, mennään seuraavaksi. Ottelun enemmän pelanneena Honka johtaa edelleen yhdellä pisteellä. HJK:lla tosiaan toi tasoittava peli sitten TPS:ää vastaan, jolloin HJK:lla mahdollisuus nousta sarjakärkeen. Seuraavat ottelut. Perjantaina 30. päivä Lahti KuPS. Lauantaina 31. päivä TPS JJK 15.45 jo tuo ottelu. Kutosen puolella maanantaina 26.8. Inter vastaa Jaro Turusta 18.15. Siellä myös allekirjoittanut Chikon kanssa isäntänä. Tässä tämä oli hieno matsi. Kiva kun seurasitte. Nyt ei muuta kuin kiitoksia paljon ja moi moi.